Hyvät ystävät, tervetuloa filosofia- ja systeemiajattelu luentosarjalle. Tämä on 2019 meidän vuosi nyt, ja voi olla, että tämä nyt vielä tämän jälkeen kaksi kertaa toteutuu. Tämä on sellainen, mitä mä oon saanut tehdä täällä Otaniemessä vuodesta 2001 asti, ja tästä on muodostunut semmoinen tietynlainen kyllä aika monille tilanne, missä voi ehkä suht poikkeuksellisella tavalla niin löytää omia ajatuksiaan. Ja tämähän on siis eri tapahtuma, jos löydät sun omia ajatuksia, kuin se, että sä vaikka opit jotakin uutta. Tietysti se, että sä opit jotain uutta, voi auttaa sinua löytämään jotain sun omia ajatuksia, mutta sitten voi olla niin, että vaikka sä opisit uutta, sä et oikeastaan löytäisikö sun omia ajatuksia kovinkaan hyvin, vaan pikemminkin voi olla, että syystä tai toisesta lähdetkin oikeastaan etääntymään niissä sun varsinaisista semmoisista omista ajatuksista, jotka on sun elämän tosiasiallisen toteutumisen kannalta niin merkityksellisiä, jotka monasti semmoiset ajatukset, niin välttämättä oikeastaan vaadi älyllisesti useinkaan ihan siis jättiläismäistä ponnistusta, koska se joku asia niin ei niinkään saa voimansa siihen sisältyvästä älylliskäsitteellisestä kompleksiteetistä, vaan siitä, että sä pystyt jollakin tavalla kytkemään sun tosiasiallisen elämän siihen johonkin ajatukseen. Ja mitä täällä on aikaisemmina vuosina, ja mä sanon tämän sen perusteella, että kun tietysti on paljon ihmisiä, jotka seuraa tätä luentosarjaa myöskin verkon kautta, niin on kuitenkin myös semmoisia, jotka suorittaa tämän. Ne, jotka suorittaa tämän, niin sen suorituksen päätteeksi niin kirjoittaa sellaisen esseen omasta elämästään. Sitä kautta myöskin ottaen tuntumaan oman ajattelunsa. Ja taas puolestaan sitten mun kannalta tarkoittaa sitä, että mä tulen tietämään siis tuhansien ihmisten tavasta ajatella niiltä osin, kun se on jonkun asteisesti liikahtanut sen seurauksena, että kun nämä ihmiset on tullut mukaan tähän tilanteeseen, tähän on siis tilanne, jossa sun on suht helppo olla tekemättä sellaista, mitä taas voi olla houkutus jossakin vaikka kahvilas esimerkiksi kuitenkin tehdä, vaikka jonkun älylaitteen kautta. Et siis, jos me puhutaan sun ajatuksista, sun omasta ajattelusta, niin silloin me puhutaan jostakin sellaisesta, jonka nähden tietysti jollakin älylaitteilla voi olla palveleva funktio. Mutta myöskin voi olla niin, että se joku älylaite saattaa oikeastaan viedä sua etäämmäksi jostakin semmoisista ajatuskuluista, semmoisista värähtelyistä, jotka vaatii sitä, että se jollakin tavalla onnistuisit olemaan vain niiden sun omien ajatusten kanssa. Ja tämä on tämä mun tavoitteeni tässä luentosarjalla, joka jakaantuu jokainen näistä meidän sessioista kahteen osaan. Et ensimmäinen siis vartin yli kolmesta, niin 16:30, sitten puolen tunnin tauko, ja sitten 17:55 tunnin veto, että meillä on siis tuntia vartti ja sitten tunti. Nämä kestot siinä tauolla, niin tuohon aulaan on viritetty tee- ja kahvipisteet, josta voi sitä ostaa. Ja sitten jos tuolla on toi alakerran kahvila, myöskin koko ajan toiminnassa pustellen ensimmäisen kerralla, niin tämän luennon päätyttyä kello 18:00, niin sitten tarjotaan pikku teehetki tai kahvihetki niin jokaiselle, joka on kiinnostunut vähäksi ajaksi jäämään tuon aulaan, ehkä vähän keskustelemaan toisten osallistujien kanssa, koska tämähän on hyvin poikkeuksellinen porukka, joka täällä niin, on koolla. Mä olisin ehkä pikkasen tässä kysynyt ensinnäkin näin, että ketkä on ollut täällä joskus aikaisemmin jollakin yhden luennolta ylipäänsä ollut täällä tässä mun luennolla?
aika monet. Sitten katsotaan, ketkä eivät ole koskaan olleet. Myöskin aika monet. Onko tämä Hyvinkäältä? Loistavaa, erinomaista, kun mä itse siis kotoisin Hyvinkäältä. Usein muuten Espoosta on uskomaton määrä ihmisiä. Saanko nähdä, ketkä on Espoosta? Siis tämä on kyllä ällistyttävää. No tietysti me ollaan Espoossa, että ehkä siitä näkökulmasta on ymmärrettävää. Ketkä on Kauppiksesta? Mahtavaa. Entä Artsista? Loistavaa, loistavaa. Entä Kemian koulusta? Upeeta. Perustieteet. Hienoa. Ja sitten Eng. Upeeta. Ja sitten vielä sähkö. Hienoa. Aika lailla on eri puolilta ihmisiä, niin kuin huomaatte. Mutta sitten on myöskin ihmisiä Aalto-yliopiston ulkopuolelta. Saan mennä ketkään Aalto-yliopiston ulkopuolelta. Kiitos. Siis, tämä on mun kannalta aika hieno asia, että ihmisiä tulee yliopiston luennolle niin yliopiston ulkopuolelta. Että siis tämähän on sellainen, yliopisto on nyt kuitenkin perinteinen kunniakas tehtävä ollut se, että se tarjoaa korkeinta opetusta eri asioissa, mutta sitten oletettavasti myöskin sit semmoisella tavalla, että se avautuu ulkoiselle maailmalle, jonka sitten yhtenä muotona on tämä, että joku voi tulla seuraamaan jotakin luentosarjaa. Ja tällä kertaa tuossa ovella, niin mä kylläkään olen ihan niin kuin lievästi pettynyt, koska usein mä tuossa ovella, kun mä oon, niin kun tulee ihmisiä, niin mä saan terveisiä. Ja aikaisempina aikoina niin mä sain niin kuin terveisiä mun isältä tai mun äidiltä. Siis saattaa olla joku, jonka mä tunnen. Ja sitten mä huomasin tässä muutama sitten, että yhä useammin niin kuului tämmöinen, kun että joku opiskelija tulee siinä ja sanoo, että hei ja sä terveisiä mun mummilta, että hän on sun suuri ihailija. Että mä olin siirtynyt mummisarjaan. No, mikä siinä, Mick Jagger ja näin. Mutta se meidän etenemisen tapa, niin tässä salissa mä toivoisin, vaikka se on yksilökohtainen, siis sun omat ajatukset ja niiden liike on se pointti. Kuitenkin tapahtuu tietysti ilmapiirissä. Nyt tämä ilmapiiri taas puolestaan on jotain sellaista, joka on aika jännä siinä logiikassa, että millä se oikein niin kuin syntyy. Se on vaikea sanoa, että miksi johonkin tilaa voi syntyä vaikka hyvän tahtoinen ilmapiiri, joka mahdollisesti syntyy. Tiettyä ikään kuin toiveikkuutta on jossakin ilmapiirissä. Ja sitä kautta niin ihminen pelkästään jossakin ilmapiirissä, jos kuvitellaan, että se on hyvän tahtoinen, se on toiveikkuutta, niin melko varmaan niin tulee ajatelleeksi jotakin toisenlaisia ajatuksia, kuin jos ilmapiiri olisi vaikka niin kuin kylmäkiskonen tai vaikka uhkaava. Ja totta kai ihminen periaatteessa voi ajatella kai mitä tahansa, missä tahansa tilanteessa, mutta totta kai se tilanne jonkunasteisesti, jonkun semmoisen taipumuksen ainakin ihmisessä saattaa synnyttää, joka sitten tämän meidän tilanteen osalta, niin mä toivoisin, ja kyllä uskonkin, niin tulee olemaan aika hämmästyttävä myös siinä suhteessa, että siihen liittyy semmoista tietynlaista hyväksyvyyttä, joka hyväksyvyys taas puolestaan ehkä osaltaan myöskin heijastelee sitä mun tosi vahvasti kokemaa näkemystä, että totta kai on sellaista meissä kaiken näköistä vahvuutta ja erinomaisuutta ja kyvykkyyttä ja osaamista ja hyvyyttä, josta me ollaan itse tietoisia ja mistä ehkä olemme nyt tässä onnistuneet jollakin tavalla jo tuomaan maailmaa, mutta paljon on myöskin semmoista varmaa, joka on kätkössä. Että siis, että ihmisen ulkoinen olemus tietenkin niin kertoo vaan jonkun osa totuuden. Lisäksi se saattaa olla jossakin suhteen suostaan harhaanjohtava. Että tavallaan meillä on monenlaisia myöskin stereotyyppisiä käsityksiä, jos ollaan tämmöisessä yliopistossa vaikka jonkun toisen koulutusohjelman opiskelijoista, perustuen siihen, että monet siinä jossakin opetusohjelmassa niin saattaa vaikka pukeutua eri tavalla kuin monet jossakin toisessa koulutusohjelmassa. Ja tuossa väreissä esimerkiksi tämä uusi rakennus nyt täällä Aallossa, joka on ihan oleellisesti muuttanut tätä meidän kampusta, niin kun on artsin opiskelijoita, niin käytännössä niin siinä näkee semmoisia opiskelijoita, joita aikaisemmin täällä Otaniemessä ei siis koskaan nähnyt. Pelkästään sen takia, että on niinku pukeutuneet jollakin jännillä semmoisilla tavoilla,
jota niin kuin moni ei tulisi ajatelleeksi. Et siis nämä ei ole mitään niin kuin Heinäsen Maurits-juttuja. Niin mitenkään niin kuin väheksymättä niitäkään. Ja siis okei, okay, nyt kun sä kasvatatkin ihmistä hänen ulkoisen olemuksen perusteella, sulle tulee ajatuksia, mutta ne voi olla ne ajatukset itse asiassa niin sellaisia, että sä et kykenekään sitten niiden sun omien ajatusten vuoksi niin kurottautumaan kohti tätä toista henkilöä. Sittenkin huolimatta, että tämä toinen henkilö oikeastaan saattaisi olla hyvin kiinnostunut siitä sun kurottautumisesta. Että sehän voi olla vaikka, että tämä nyt joku vaikka arts-opiskelija olisi hyvin kiinnostunut vähän kuulemaan, että miten joku niin kuin ohjelmistopuolen ihmiset niin kuin ajattelee. Joku opiskelee jotakin energiataloutta. Ja niin me varmaan ehkä ajattelee vähän eri tavalla jostakin asioista ihan lähtötilanteessa. Mitä sä ajattelet vaikka kauppislaisena? Et siis sehän on ollut mahtavaa, että jos on ihmisiä, joilla on ihan erilainen tausta kuin mikä sulla on, niin sen sun oman ajatuksen saamiseksi liikkeelle niiltä osin, kun sun ajatukset onkin siellä jossakin sun reunustoilla, eikä siinä keskiössä. Jolloin sieltä reunustalta voisi lähteäkin liikkeelle jotain semmoista, joka yhdistyessään siihen, mitä siellä on keskiössä, lähteekin sitten synnyttää jotakin oikeastaan aika ainutlaatuista. On tämä meidän pyrkimyksemme. Ja se on semmoinen pyrkimys, joka noin sanayhdistelmällisesti, niin mä ajattelin sen tämmöisenä hellänä dynamiikkana. Siis tämähän on nyt yksi meidän keskeinen työmuoto, koska tämä kuitenkin on siinä mielessä luento, että mä puhun täältä edestä, ja kun mä puhun täältä edestä, niin mä puhun suomen kieltä. Ja nyt se suomen kieli, niin se on monen suhteessa rikas se kieli, mutta se antaa myöskin monenlaisia mahdollisuuksia niin sitten muovata ajatuksia niin, että me päästään johonkin suuntaan sen jonkun muovailun sanayhdistelmän esimerkiksi kautta. Et jos mä ajattelen vaikka dynaamisuutta, että sä käytät vaikka 3 tuntia sun elämästä niin, että sä ajattelet, että sillä 3 tunnilla sun elämästä olisi jotakin vaikutuksia niin sitten sen 3 tunnin jälkeiseen elämään. Niin tämmöinen dynaamisuuden pyrkimys voi olla jossain jutussa hyvinkin vahva. Mutta entäs jos me otettaisiin se dynamisuuden pyrkimys niin, että me haluttaisiin, että sikäli se toteutuu, se toteutuisikin tietyllä tavalla erityisen hienovaraisesti. Ja kun se toteutuu erityisen hienovaraisesti, niin jotkut semmoiset sun omat puolet, jotka on hienovaraisia, saa tilaisuuden sitten esittäytyä sieltä jostakin reunustalta. Tämähän on tyypillisesti tämmöisen niin kuin hienovaraisuuden logiikka, että se ei ikään kuin vaadi sitä huomiota osakseen. Se ei niin kuin ryskäten raivaa itselleen tilaa, vaan se tulee sieltä jostakin ehkä vähän hiljaisemmalla äänellä ja vaatimattomammin, mutta se saattaa olla tavattoman tärkeä se joku huilu siinä jossakin suuremmassa kokonaisuudessa. Niin on tämä mun hellän dynamiikan idean ajatus niin tässä tilanteessa, että antaisi tilaa semmoisille myöskin sun omille ajatuksille, jotka on vähän hienovaraisempia, jotka eivät ole ikään kuin niin itsevarmoja välttämättä edes lähtötilanteessa. Että jos saat orkesteri ja trumpetti soi, niin se niin kuin tyypillisesti kuuluu se trumpetti. Se on siinä mielessä niin kuin itse varma soitin. Että sun pitää niin kuin tietää, mitä sä soitat, kun sä soitat niin kuin trumpetilla, kun kaikki kuulee sen. Siksi toiseksi, muuten ei tarvitse olla välttämättä niin hiljaa, jotta se kuuluisi. Kun jossakin toisissa instrumenteissa on asian laita, niin me haluamme, että myöskin semmoiset meidän omat äänet, jotka on tässä suhteessa hienovaraisempia saisi tässä tilanteessa tilaa kuulua. Ja tässä suhteessa myöskin sit meidän uteliaisuus, meidän kiinnostus tässä salissa olevaan erityisyyteen nähden voisi kasvaa, niin tässä samassa hellän dynaamisessa hengessä. Että huomatkaa, että jos mä ajatellaan tämmöistä porukkaa, kun meitä on nyt tässä salissa tämmöinen 600, niin se on aika selvää, että kun meitä on 600 ihmistä salissa, eri puolilta Aalto-yliopisto, niin kuin näimme. Sen lisäksi vielä Aalto-yliopiston ulkopuoltakin, mutta jos mä ajatellaan pelkästään Aalto-yliopistoa, niin näitä eri koulutusohjelmia, mitä meillä on täällä Aalto-yliopistossa, me tiedetään se, että okei, mitä tahansa oikeastaan sä voisit varmaan jossakin Zürichistä, tai sä voit löytää jostakin niin kuin University of California Los Angelesista jonkun ohjelman, jossa sitä just nimenomaan juttu, missä opiskelisit, sä voisit vielä paremmin opiskella siellä jossakin sitä Tokiossa. Ja varmaan näin, mutta kyllä sitten samanaikaisesti myöskin on niin, että kyllä me nyt puhutaan tässä kuitenkin niin ihan tuollaisesta siis maailmantason ympäristöstä. Ja sen lisäksi me tiedetään
Ja valmiiksi se, että suomalainen koululaitos, suomalainen lukio on kuitenkin myöskin se jo myös maailmantasolla. No tässä sitten seuraa, että on siis aika selvää, että jos sulla on 600 aaltoyliopiston opiskelija jossakin salissa, että siellä on joku sellainen henkilö salissa, joka nyt sanotaan vaikka 10 vuoden sisällä, niin iskee itsensä aika isosti läpi Suomessa. Ja, mutta tietysti monet jutut on semmoisia, että jos itse isket itsesi isosti läpi Suomessa, sä isket itse saman tien läpi niin kuin maailmankartalla, monessa tapauksessa näin on asia laita. Mä en tarkoita, että pitäisi olla joku henkilö täällä salissa, joka tekee jonkun ison jutun vaikka 10 vuoden tähtäimellä tästä. Mutta se on vaan mun mielestä fakta, et on. Mutta jos kysyt, että no missäköhän tämä henkilö mahtaisi olla, niin aika lailla ilmeistä on, että et sä pysty sitä tietämään, koska ei monta kertaa ihmiset, jotka alkaa synnyttää todella merkittäviä asioita elämässä, on sellaisia, että ne lähtötilanteessa heti tekee valtavan vaikutuksen kaikki. Jotkut on. Ihan poikkeuksia kuitenkin, mä sanoisin. Että mä oon itse 65V, mä oon nähnyt siis tosi paljon erilaisia ihmisiä, niin koko sen heidän elämänsä, niin kaaren osalta. Että ihmiset kuolee jossakin vaiheessa. Ja jos ihminen on 65, niin kuin mä oon, niin mä oon jo ehtinyt nähdä monenlaisia kokonaisia kaaria. Ja hämmästellyt sitä monta kertaa, että kuinka pieleen joku mun tuntuma on mennyt jostakin alkutilanteesta käsin. Sitä koskien, että kuinka kauas joku nyt sitten itse asiassa lähteekin sitten lentämään, kun hän lähtee yhdistämään niitä erilaisia omia erityisyyksiään jossakin muuttuneessa tilanteessa. Semmoisella tavalla, että sitten jotenkin toisten ihmisten kanssa sitten lähteekin sitten värähtelemään jotain aika isoa kaiken kaikkiaan ulos. Niin tämä tarkoittaa siis sun kannalta mun mielestä sitä, että jos sä tuossa vaikka tauolla tai tämän luennon jälkeen juttelet jonkun kanssa, niin tämä, kenen kanssa sä juttelet, voi siis vaikuttaa hyvinkin terävältä, kiinnostavalta, valovoimaiselta, mutta voi olla, että ei vaikuta. Mutta se, että miltähän siinä lähtötilanteessa saman tien vaikuttaa, ei kyllä käytännössä kauheasti kerro siitä, että kuinka isosta kaaresta me puhutaan siitä niin kuin sun kannalta myöskin, sikäli, että koska sun elämä kanssa menee eteenpäin. Et siis tietenkin voisi sanoa, että se on aika mahtavaa, jos löytää sellaisia ihmisiä varhaisessa vaiheessa, kenen kanssa voit myöskin jotakin sun epävarmuuksia jakaa. Niin sä pääset sitten niitä sun reunustoja vähän tutkiskelemaan sieltä, että pystyyköhän toi niin kuin tekemään. Ja siis tässä suhteessa tämän Hellän dynamiikan idea on sellaista, mitä mä toivoisin, että tässä väreilisi tässä meidän tilanteessa. Mutta jotta me saisimme siihen tuntumaan, hyvät ystävät, mitä mä tässä rohkeasti ehdottaa on, että käytäisiin tässä tuollainen ihan muutama minuutti ja tempastaan tässä siis räjähdysvoimainen Hellän dynaaminen kohtaamishetki käyntiin. Se rakenne on se, että kukin nousisi ylös ja sitten tempaisi sinne poskisuukkoja ja muita voimahalauksia ja Gimme Five -tervehdyksiä. Ja ihan ehkä voi olla niin kuin tosia karismaattisia kättelyitäkin. Siellä oli joillakin ihmisillä, ehkä noin 4-5 oli flunssaa, että antakaa semmoinen niin flunssavaroitus, joku signaali tässä tapauksessa. Mutta olkaa hyvä, nouskaa jos, että kertokaa jotakin samalla itsestänne. Ja toi oli kyllä aika hieno. Hieno pieni tapahtuma. Musta katsoen tuo vasemman sektorissa, tuolla on jotenkin paikka, jos joku haluaa istua siellä. Sitä, ihan tämä eka review myöskin. Tyhjää. Plus sitten siitä, jos tulet kolme riviä alaspäin, niin siinä on yksi paikka, eikö se ole? Mutta se on hieno on seistäkin kyllä. Jos ajatellaan paria tämmöistä peruslähtökohtaa meidän tarkasteluille, minusta tämä on sellainen meitä ihmisenä koskeva perustosiasia, siis että jos ajatellaan, että sä oot elossa, niin yksi tällainen aika kiistaton pointti, mä sanoisin, on se, että jos sä oot elossa, niin sulla on keho. Ja että sä oot kehollinen olento. Mutta myöskin jos sanotaan, mikä muu on kiistatonta, jos sä oot elossa ihmisenä, on se, että on yhtä ja toista semmoista hyvää, mikä jostakin syystä tähän mennessä ei tullut esiin. Esimerkiksi siitä syystä, että tilanne ei ollut otollinen. Tai että sä et ole tullut ajatelleeksi, että se joku juttu olisi niin hyvä juttu, kun se oikeastaan tarkemmin ajatellen on.
Tai että voi olla, että et sä yritit jotain juttua, minkä sä arvioit, että olisi hyvä juttu tuoda esiin, mutta hetki ei ollut otollinen. Ja näin sitten sä saatkin jokaisesti vähän sormilles jossakin aikaisemmassa vaiheessa. Mutta usein sitten käy näin, että ihminen muodostaa joku yleisen lainalaisuuden jostakin kokemuksesta. Ja näin ollen sä et ole sitten sen jälkeen ottanut sitä jotain juttua esiin, joka oikeastaan nykytilanteessa olisi mitä mainioin. Niin on tällainen siis meitä koskeva mun mielestä fakta. Ja kun mä sanoin, että se on mun mielestä fakta, niin mä tarkoitan, että tämä lausehan itsessään meissä on sellaista hyvää, mikä ei näy päälle. Kuulostaa tuollaiselta aika myönteiseltä linjaukselta. Ja tämähän on yksi sellainen teema, missä monesti mäkin olen kuullut mun tekemisten herättävän myöskin, joskus aikaisemmin varsinkin, aika vahvaakin vastustusta. Siis se, että aina silloin tällöin mä kuulin, että tämän tyyppisen vastalauseen, että Esa, toi sun ajatteluhan on tuollaista positiivista ajattelua, joka sellaisenaan on ihan niin kuin kivaa kuultavaa ja voi olla lohduttavaa monessa suhteessa, mutta sehän ei ole realistista. Niin tässä kohdassa niin mä sanoisin, että no mun mielestä mun ajattelu on siis nimenomaan realistista. Mun mielestä semmoisen ihmisen tai tahon ajattelu, joka lähtee liikkeelle siitä, että koko totuus hyvän suhteen kenestäkään olisi lähtötilanteessa kokonaan tiedettävissä, että se, niin kuin se yläraja olisi niin kuin asetettavissa, niin ei ole realistista. Että tämä niin kuin ihmisessä olevan potentiaan ajatus on yhtä lailla aktuaalinen kuin se, mikä on silmin havaittavasti aktuaalista, niin on aktuaalista. Niin on sellainen taas kiinnostava pointti, kun ajatellaan näin, että jos me lähdettäisiin jossakin tilanteessa tutkimaan itseämme ihan vain ajatuksellisesti, siitä näkökulmasta, että voihan olla, että joku ajatus niin auttaisi mua pääsemään sen jonkun jutun jäljille, joka oikeastaan sitten voisikin olla aika lailla meikäläiselle tunnusomaista tarkemmin ajatellen. Mutta koska se tarkemmin ajatellen tarvitaan, niin se voi olla, että monet ympäristöt, missä sun elämä tapahtuu, ei salli sitä tarkempaa ajattelua. Siksi toisiksi voi olla niin, että jossakin ympäristössä, missä elät, niin monikaan ei ajattele sen asian suhteen just niin, kun sun mielestä tarkemmin ajatella, ostaa niin kuin sä haluaisit ajatella. No ehkä mä kerron tämän sen pienen tapahtuman kautta, että mun äitini on 91-vuotias. Ja mikä ihan valtavaa, että hän on ihan mahtavassa kunnossa mun äiti. Ja hän elää Hyvinkäällä, missä mä oon kotoisin, siinä mun kotitalossa, niin yksin. Mut kesällä hänellä oli semmoinen pieni haaveri. Aluksi näytti aika pahaltakin, koska hän kaatui saunassa, että hän rakastaa saunaa, ja sitten poltti kätensä aika pahasti, niin kiuosta vasten. Ja vähän aikaa näytti siltä, että siinä täytyy tehdä ihonsiirtoja ja muita. Mutta sitten kuitenkin erilaisilla uskomattomilla hoidoilla, joita siellä sitten Hyvinkään aluesairaala ja kotisairaanhoito ja kaiken näköiset tämmöiset tahot, niin viikosta toiseen mun äidille teki siihen käteen, niin se käsi on siis itse asiassa niin kuin parantunut ihan täysin, se on aivan hämmästyttävää. Mutta siihen meni monta kuukautta, minä aikana äitini ei päässyt saunaan. Sitä oli meillä. Johtuen taas semmoisesta hammashommasta, minkä mä olin järkännyt tänne Helsinkiin äidille. Ja sitten hän oli meitä yötä ja tästä nyt muutama viikko. Ja sitten illalla mä sanoin yhtäkkiä äidille, että haluaisitte käydä saunassa. Mulle tuli sitten tämmöinen ajatus mieleen. Mun äiti nimittäin noin lähtökohtaisesti ei esitä paljonkaan vaatimuksia ympäristölleen. Mutta mulle tuli tämmöinen ajatus mieleen, että äiti ehkä haluaisi käydä nyt saunassa nyt, kun hänen kätensä on kunnossa. Ja mä sanoin siis äidille, että haluaisit käydä saunassa.
Mun äiti sanoi, että se olisi ihan mahtavaa. No meillä on siellä, meidän kotona semmoinen pikkuinen uskomaton city-sauna, ja joka riitti siis Pipsalle, mulle ja meidän pojille, silloin kun pojat oli pieniä, ihan mahtavasti. Tai nyt ihan mahtavasti, mutta kuitenkin riittävästi. No nykyisinkin voi olla, joskus kun pojat on käymässä meille, me mennään koko perhe sinne saunaan, mutta se edellyttää oikeastaan, että kaksi tyyppiä seisoo. Ja toinen niistä ei pysty seisoo suorana. Että se on kyllä niin kuin suht ahdas. Mutta me mun äidin kanssa mahduttiin oikein hyvin siihen meidän pikkuseen. Omalta alkoi kuitenkin tosi ihanaa pikkusitin saunaa. Ja, no sitten äiti oli ihan intona siellä. Ja siis nyt moneen kuukauden eka kerta, kun hän pääsi saunaan, hän rakastaa saunaa. Minkä jälkeen sitten, niin mä sanoin äidille, että haluaisin sitä, että mä pesin sun hiukset. Mun äidillähän ei ole niin kuin ihan valtavan paljon hiuksia, nyt enää 91-vuotiaana, mutta mulle tuli jotenkin tämmöinen ajatus kuitenkin mieleen, kun niin kuin suihkulla menossa, että mä voisin oikeastaan niin kuin pestä mun äidin hiukset. Äiti sanoi, että no, se olisi kyllä tosi kiva, jos sä pesit mun hiukset. Sitten mä pesin mun äidin hiuksia siinä. Ja mikä siinä oli sitten kaiken jälkeen hätkäydyttävä havaita, oli se, että kuinka lähellä toi oli, että se ei olisi toteutunut. Et muistan hyvin selvästi, siis just sillä hetkellä, kun tämä ajatus tuli mulle mieleen, että äiti saataisiin mennä saunaan, niin myöskin erilaisia asioita, mitä mun itse asiassa pitäisi tässä niinku ihan kohta alkaa tekemään. Ja sitten mä myöskin ennakoin sen, että äiti todennäköisesti haluaisi mennä sen saunaan. Minkä seuraavaksi, jos mä nyt kysyn, että hän haluaisi mennä saunaan, niin hän melko varmaan vastaa, mä haluan mennä saunaan, olisi kiva mennä saunaan, jonka takia mä oon sidottu menemään sen saunaan, missä seuraa, että mä pystyn tekemään niitä jotenkin esimerkiksi meilejä. Mitä siinä on mulle just tullut mieleen, että tässä olisi kyllä oikeastaan niin aika kiva kuitenkin tässä niin hoitaa pois ennen huomista. Että se on niin aika hämmästyttävää kuitenkin, kun sen asian asettaa niin laajempi mittasuhteisiin, siis sen kysymyksen. No montako kertaa mä nyt tuun mun elämäni aikana tästä eteenpäin käymään mun äidin kanssa, joka on 91-vuotias, niin saunassa. Et siis tavallaan se, niin kuin sen nykyhetkisyyden niin erityisyys niin kyllä helposti sit saattaakin nakertua. Niin joidenkin siis semmoisten tyypillisesti mä sanoisin tekemisten tai joidenkin sellaisten ehkä suoritteiden, ehkä joidenkin viihtymistyyppisten juttujen alle, jotka taas sen tavanomaisuuden, mikä tämmöinen niin kuin mun tapauksessa äidin kanssa saunassa käyminen ja hänen hiustensa peseminen, kuitenkin on, että siis tavallaan toi sellainen tapahtuma, jossa ikään kuin kuka tahansa voiton tehdä. Ja siinä ei ole mitään semmoista, mistä pystyy niin kuin ihan hirveästi jotenkin vaikuttavuustehoja repimään irti jossakin sosiaalisissa ympäristöissä. Ja että sä et pysty jollekin niin kuin someen luultavasti kauheasti tempaseen mitään niin kuin Instagram-upeuksia. Ja mitenkään niitäkään väheksymättä. Mutta mä vaan tuon esiin siis sen pointin, että jos mä ajatellaan, että mitä siis niin kuin tosiasiassa tapahtui, oli kyllä parempi vaihtoehto kuin mikä olisi ollut se, että me ei oltaisi menty meidän äidin kanssa sinne saunaan. Mä en olisi pysynyt hänen hiuksiaan. Mutta siinä taitekohdassa se parempi ajatus, niin se oli kyllä ihan siinä ja hilkulla. Etteikö se joutunut taipumaan jonkun niin kuin de facto huonomman ajatuksen hyväksi. Ja nyt tämä ajatus, että parempi ajattelu tuottaa parempaa elämää mielessä, niin mä toivoisin, että tämä meidän 8 tilaisuutta tässä Aaltosalissa voisi tuottaa sun kannalta niin sellaisia ajatuksia, jotka tollaisissa hienoissa taitekohdissa voisi tuottaa jotain sellaista niin kuin sun kannalta, että sä meetkin siihen suuntaan, joka itse asiassa sitten, kun asiaa vähän laajemmin katsoo, niin näyttäytyykin oleellisesti merkityksellisemmältä kuin mikä se toinen vaihtoehto olisi ollut, mikä olisi ollut ehkä tavanomaisempi siinä jossakin tilanteessa tapahtua. Mä sanon vähän toisella tavalla vielä näin, että nyt tässä kohdassa menemättä siinä asiaan sen syvemmin, mutta filosofian systeemiajattelun luentosarja, joka on ollut mun toiminnan tällainen keskiötapahtuma siitä lähtien, kun mulla oli ilo ja kunnia tänne Otaniemeen
niin proffaksi tulla. Tämä oli silloin tekninen korkeakoulu vielä 2001, mutta minusta on ollut täällä ihan mahtava olla. Kuitenkin myöskin myös toisessa suhteessa, noin henkilöhistoriallisesti puhue, niin on iso juttu mulle, kun mut hän yritettiin tämän luentosarjan yhteydessä, niin nyt tänä keväänä, siitä tulee 5 vuotta sitten, niin murhata. Ja yksi tällainen kaveri yritti siis tappaa mut puukottamalla. Ja hyvin dramaattinen tapahtumasarja. Ja se oli siis niin valtavan lähellä, etteikö siinä olisi käynyt niin kuin tämän hyökkäjän suunnitelma oli. Siis se ei ollut niin, että henkilö heiluu puukon kanssa ja sitten vaan mä epäonnistin satun paikalle. Vaan se oli siis niin kuin tarkkaan harkittu, milloin luento alkaa. Niin hän oli sen selvittänyt ja sitten hankkinut sen puukon siinä aamulla Yrjönkadun partioaitasta ja sitten asettu vaanimaan sinne Dipolin ulkopuolelle, missä mun luennot silloin oli, kun tämä aaltosali oli remontissa. Mutta mä sitten kuitenkin sit selvisin siitä hengissä, mutta siitä tuli aika isot otsikot iltauutisista tällä tavalla, mikä sitten aiheutti sen, että ihmiset koki sen oikeastaan aika järkyttävänä, sen tapahtumaan, joka siis itsessään loppujen kuitenkin päättyi tosi hyvin, mutta ihmiset oli tosi järkyttyneitä. Varsinkin silloin, kun se oli tuore tapahtuma, niin tosi monet kysyi multa, mutta edelleenkin silloin täällä ihmiset kysyi multa, että vaikuttiko se tapahtuma jotenkin muuhun, muutiko se mua? Vastaus kuuluu, no kyllä se muutti. Mutta ei se muuttanut siinä suhteessa, että mä olisin esimerkiksi jotenkin epäluuloisempi ihmisten suhteen tai jotenkin enemmän varuillani olettaen, että ihmisessä saattaa olla joku paha taka-ajatus, siis ei näin. Mutta siinä suhteessa se kyllä muutti ihan oleellisesti mua, että mä en olisi mitenkään voinut kuvitella, että ihmisessä on niin paljon kätkössä olevaa myötätuntoisuutta, mitä sen tapahtuman valossa osoittautui, että on. Tämä kätkössä oleva myötätuntoisuus ilmeni erilaisina viesteinä, mitä me Pipsan kanssa saatiin, siis 1000 määrin kirjaimellisesti. Ja oikeastaan se huipentui tämmöiseen yksittäiseen tapahtumaan siinä vaiheessa, kun mä olin palannut kotiin. Ja sitten yhtenä päivänä mulla oli sellainen tunne, että mulla on tarpeeksi voimia, että se lähtee pikkusen pidemmälle kävelyn lenkille. Ja sitten mä lähdin siinä kävelemään sitten mä olin vähän yllättynyt siinä, kun mä käännyinkin Fredalla niin kohti pohjoista. Et yleensä mä lähden etelään. Mutta jostain syystä mä lähdin kohti pohjoista Fredaa pitkin, kohti Tennaria. Ja sitten mä tulin siihen Eerinkadun kulmaa, jossa valot oli punaiselle jalankulkijoille. Ja sitten mä jäin siihen odottaa, että valot vaihtus. Ja näin toisella puolella sitä Eerinkatua semmoisen laitapuolen kulkija pariskunnan, joka kanssa odotti, että valot vaihtus. No sitten valot vaihtui ja mä lähdin ylittää Eerinkatua ja tämä laitapuolen kulkija pariskunta lähti ylittää Eerinkatua. Mä kohdattiin keskellä Eerinkatua. Kun tämä tapahtui, niin mitä tapahtui oli, että tämä laitapuolen kulkija lady pysähtyi ja sitten sanoi näillä sanoilla, että hienoa nähdä teidät jalkeilla. Tsemppiä tästä eteenkin päin. Siis teille. No tämä oli kyllä järisyttävää. Siis humakka, että joku juttu, mitä sä teet, niin voi olla sellainen juttu, että sä itsekin tiedät, että tämä on hyvä juttu tehdä, koska sä hyödyt tästä. No sitten voi olla joku juttu, että sä teet, mutta sä tiedät jo, kun sä sen teet, että sä et tule koskaan oikeastaan hyötyyn tästä mitään. Vaikka siitä syystä, että se henkilö, kenelle sä sen jonkun teet, niin jatkaa kulkua, mutta ei ole mitään sellaista uskoa, että koskaan tulet tapaamaan. Mä sanoisin, että no tämä on niinku suurimpia kohtaamisia, mitä nyt mulla on tässä ollut koko mun elämän aikana. Siis musta oli ihan järisyttävää.
Mutta se yleisemmin asia tarkastellen tuo esiin sen, että mitä nämä erilaiset muutkin viesti, mitä me saatiin Pipsan kanssa, niin kuin mä sanoin tuhat määrin, toi esiin, joka on se, että arki on itse asiassa niin kuin tosi harhaanjohtavaa joissakin suhteessa. Ja yksi sellainen asia, missä se on harhaanjohtava mun mielestä, siis yksiselitteisesti näin, on se, että paljonko ihmisillä on sellaista hyvää tahtoa toisessa nähdä itse asiassa. Ja minkä takia niin monesti tämä hyvä tahto, mitä ihmisillä mun mielestä yksiselitteisesti, niin on paljon enemmän kuin mitä se pinta paljastaa. Et miksi monta kertaa niin sitten ei tule esiin johtuu siitä, että ne eri tilanteet, mitä me kohdataan, on funktionaalisesti niin kapeita. Että sen kapeen jonkun kohtaamisen ympäristössä, niin myötätuntoisuus, se, että sä oot hyvän tahtoinen siihen johonkin toiseen nähden, niin on oikeastaan aika tällainen taustalla oleva niin kuin reunapointti. Että se ei näytä palvelevan sitä jonkun asian tekemisen loppuun saattamista mitenkään. Päinvastoin voi olla niin, että se on niin kuin pännii sen jonkun, joka on siinä sun kanssa samassa jossakin ryhmätyöporukassa, niin tapa tulla aina myöhässä. Ja tosi paljon. Siinä mitassa, että heti kun hän sitten loppujen lopuksi tulee paikalle, sun olemuksessa on häneen nähden semmoinen, joka taas puolestaan ei niin kuin voimista hänessä olevia mahdollisesti kykyjä suhteessa siihen, mitä siellä yritetään saada aikaiseksi. Toisaalta häntä saattaa ärsyttää se, että et sä oot niin kuin mielestä niin valtavan tietäväinen kaiken näköisessä semmoisessa, missä tosiaan sä et ole niin tietäväinen. Ja siis joku kolmas tyyppi siinä saattaa olla sellainen, joka on hyvin niin kuin verbaalisesti lahjakas, joka sen verbaalisen lahjakkuutensa takia on oikeastaan päässyt aika helpolla monissa jutuissa. Joku vaikka 4 vuoden opiskelija, mutta hän on päässyt aika helpolla itse asiassa, koska hän on niin verbaalinen. Hän on niin ulospäin suuntautunut tyyppi. Ulospäin suuntautunut tyypit usein pääsee helpommalla kuin introvertit tyypit, koska he pystyvät niin kuin tuottamaan jotakin sellaista, joka siinä lyhyessä tilanteessa on niin kuin tietyllä tavalla niin kuin vakuuttavan oloista. Niin tätä tyyppiä, joka tuli myöhässä, niin ärsyttää tämä myös. Että kaikki ärsyttää joku. Niin muodostuukin sitten siis keskeiseksi tekijäksi. Ja tämän perusteella sitten kullekin muodostuu kuva niistä toisista, jotka on siinä ryhmätöissä mukana. Versus se, että sä olisit nähnyt siihen, mikä siinä toisessa itse asiassa on niin kuin hyvää. Niin tämmöisenä peruslähtökohtana. Että siis tämä mun puukatuskokemus, mä toistan sen vielä näin. Että jos kysytään, että murhayrityskokemus, että miten se muutti mua, no se muutti siinä suhteessa, että et siis mä mitenkään en olisi voinut edes kuvitella, että se arjen pinta on niin valtavan harhaanjohtava, esimerkiksi tämän ratkaisevan asian myötätuntoisuus osalta. No tämän takia sitten edelleen, jos mä ajattelen, että monessa tilanteessa, missä mä sitten joka päivä erilaisessa arkisessa tilanteessa on, mä koen oikeastaan sen tilanteen aikaisempaan verrattuna lähtökohtaisesti lämpimämpänä kuin mitä mä aikaisemmin koin useimmat tilanteet. Totta kai mä koin jotkut tilanteet lämpiminä. Että ikään kuin, että mä oon arvostettu henkilö, että on kiva juttu, että mä olen siinä jossakin, joku kaupan kassa on joku kiva kaupan kassa. Ja siinä kun monet arkiset tilanteet siinä kun aikaisemmin tietenkin tuntui musta hyviltä, mutta nykyisin musta tuntuu oikeastaan niin kuin lähtökohtaisesti kaikki tilanteet aika hyviltä. Ja miksi? Siitä syystä, koska musta on niin selvää, että se mitä siinä suoraan ilmenee ei kerro koko totuus siitä, mistä oikeastaan siinä on kysymys. Ja ihmisillä voi olla kaiken näköisiä syitä, niin olla tuomatta esiin sellaista, mikä oikeastaan on heille ihan tosi tärkeää. Ja nyt tämä ilmiökenttä, tämän meidän filosofian systeemiajattelu, sanoisiko työskentelyn osalta, niin tuottaa sikäli aika dramaattisen vaihtoehdon, että kun tähän ei ole mitenkään suorituksellisesti virittynyt, niin tämä luentosarja. Että siis, että kenenkään tätä ei tehdä kehenkään mitään vaikutusta missään suhteessa. Noin suoritusmielessä me ajatellaan tämä kuitenkin yliopisto opintopisteiden suunnasta, niin sisältää tiettyjä asioita, mutta nekin on sellaisia, että sä et oikeastaan kisaa kehenkään nähden niissä. Niin tämä aiheuttaa sen, että sun on oikeastaan niin kuin aika helppo tässä tilanteessa niin olla jollain toisenlaisella moodilla
kuin mikä on suoritusmoodi. Vaikka puhumassa jostakin asiasta, mikä nousi esiin niin jonkun luennon kuluessa, niin sulle henkilökohtaisesti jostakin mun esimerkistä. Myöskin huomioiden sen, että kun tämähän on poikkeuksellinen luentosarja siinä suhteessa, että sunhan ei tarvitse oikeastaan kovinkaan hyvin edes tietää, että mitä luennoitsija niin kuin puhuu. Aikaisemmin mulla oli täällä, siis nythän meillä on pääsarina, niin Eero Tiilikainen täällä hän istuu. Että jos teillä on jotakin asiaa Eerolle liittyen tähän näihin toteutuksiin, niin Eero on täällä ja tulee täällä. Ja sitten Jaakko Korhonen, joka tekee väitöskirjaa näistä tapahtumista, niin aikaisemmin mun pitkäaikainen pääsari tässä filosofian systeemiajattelussa on täällä myöskin. Mutta siis Eero on naimisissa semmoisia mahtavan Iidan kanssa, joka Iida niin, nyt opiskelee Tampereella, mutta aikaisemmassa vaiheessa ne oli myöskin tässä mun tiimissä, niin kertoo. Että joku hänen kaverinsa oli sanonut hänelle Iidalle, että Iida, että kun sä oot siellä Esan assarina, niin sä varmaan tiedät, että mitä Esa tulee käsittelemään kullakin luennolla. Mutta kun mä en pääse kuin sinne ehkä yhden tai ihan korkeintaan kaksi kertaa, niin sä voisit sitten vinkata mulle, kun sä tunnet mut niin hyvin, että mikä olisi semmoinen kerta, että se olisi niinku ehkä erityisen relevantti niinku mun kannalta. Niin Iida sanoi sanoneensa tälle kaverilleen, että joo, että kyllä mä näen ne Esan slaidit siinä niinku ennen luentoa, että usein sen niin kuin sunnuntaina, viimeistään maanantaina, mutta niistä ei pysty ihan hirveästi vielä päättelemään, että mitä käsitellään, kun siellä voi olla joku luento, slaidi siellä lukee esimerkiksi vaikka ehkä, ja niin sitten ei vielä ihan hirveästi pysty päättelemään, mitä tullaan käsittelemään. Mutta mikä on yllättävintä on se, että kun luento on ohi, niin sinne ei osaa vieläkään tiedä, mitä käsiteltiin. Ja siis huomakkaan, että tämähän on niin kuin ihan tällainen mahdollinen pointti sun kannalta, niin siis se, että et Esa puhuu jostain, mutta sulle tulee jotain ihan omaa mieleen. Ja sitten sun mieli lähteekin seuraamaan sitä jotain, mikä tulee mieleen. Se voi olla joku keissi, mikä heräs, joku muistikuva. Sen perusteella, kun mä kerron jonkun keissin. Että useimmat luentotilanteet on sellaisia, että koska niissä yritetään opettaa jotakin tiettyä sisältöä, niin on vääriä tapoja sisäistää se sisältö ja oikeita tapoja sisäistää se sisältö. Niin tämän takia voi käydä näin, että jos sä putoat kärryiltä, niin sä et enää pääse takaisin sinne kärryillä. Mutta tässä filosofian systeemiajattelussa on niin kuin mahtavaa se, että kun ei ole mitään kärryjä alun pitäenkään. Mutta siinä on silti semmoinen tietynlainen virtaavuus. Ja nyt tämä virtaavuus, mikä tässä syntyy tässä salissa, ja tämä kesto siis tässä ensimmäisessä jaksossa, niin käytännössä 5 minuuttia, toisessa jaksossa 6 minuuttia, niin on aika mainio kuitenkin siis siinä mielessä kesto. Ensinnäkin niin se on aika selvää, että et se nyt mitään ihan niin kuin kauhean paljon menetä, että jos sä tavallaan annat itsesi olla jossakin semmoisessa erityisessä virtaavuudessa, niin tuommoisen ajan 60 minuuttia vaikka, 75 minuuttia, jolla voi olla sitten aika isojakin vaikutuksia, kun tietyt semmoiset pohjavirrat lähteekin sieltä ehkä sun tietoisen huomioon jossakin alapuolella liikkeelle, jotka sitten jossakin reaalisessa tilanteessa paljon myöhemmin tuottaakin jonkun sitten seurauksen. Siis mähän tein mun opinnot ihan tosi nopeasti. Joka jälkeen ajatellen niin aikamoinen semmoinen omituisilmiö, koska en mä ollut lukiossa mikään erikoinen lahjakkuus. Ja sitten kuitenkin, kun mä tulin yliopistoon opiskelemaan, niin monet sitten arvosti mun panosta, ja sitten mä olin niin tosi innostunut tekemään kaikkia juttuja, mitä nyt sitten siinä pitikään tehdä. Ja näin mä sitten väittelin 24-vuotiaana tohtoriksi. Sellaisen maailmankuulun professori Jaakko Hintikan tutkimusryhmässä, jossa niin sanottu mahdollisten maailmoiden semantiikka, niin oli se teema, mitä siinä sitten hyvinkin muodollisilla menetelmillä niin pohdittiin. Mahdollisten maailmoiden semantiikka. Se on tästä niin kuin tietynlaista formaalia, merkitysoppia, siihen liittyvää teoriaa,
No sitten kun mä ajattelen nyt jälkikäteen näitä kymmeniä vuosia mun väitöskirjan jälkeen, niin en mä oikeastaan ole palannut oikeastaan mihinkään niihin teemoihin sen kummemmin. Niin tietoisella tasolla tosiaan kymmeniä vuosia. Mutta tietenkin voisi sanoa näin, että kyllähän jos joku tekee jonkun tämmöisen väitöskirjan nyt esimerkiksi tosissaan, niin varmaan siinä jotakin latuja aukenee niin henkilön aivoissa, että ehkä jos tuntisi aivotutkimusta paremmin, niin voisi suorastaan osoittaa, että miten siellä niin kuin hardwareissa jotakin niin kuin uskomattomia yhteyksiä niin kuin syntyy jonkun tietynlaisen niin kuin toistuvan toiminnan, toistuvan itsensä haastamisen seurauksena. Hyvinkin noin voi olla. Mutta ennen kaikkea, mitä siinä nyt kuitenkin voisi sanoa, että ainakin on tapahtunut, on se, että ehkä tuo niin kuin mahdollisuuden käsite on jotenkin lähtenyt sillä lailla niin kuin väreilemään. Ja oikeastaan tuntuu edelleenkin. Ja tietenkin näinhän voi sulle käydä, että joku juttu niin itsessään teemana, kun sitä nopeasti katsoo, niin ei ole kauhean niin kuin kummonen, vaikka niin kuin mahdollisuuden teema. Että sä voit sukeltaa mahdollisuuden teemaa koskeviin johonkin formalisointeihin, jotka on älyllisesti monimutkaisia. Ja ehkä hyödyntää jotain aika lailla haastavia matemaattisia loogisia menetelmiä, niin sen jonkun sitten teoria, mikä siihen jonkun mahdollisuuden käsitteen perusteella joku on rakentanut, niin sä voit niitä pyöritellä ja ne voi olla niin kuin älyllisesti tosi tosi haastavia, mutta ihan niin kuin mahdollisuuden teemahan on sellainen, että kuka tahansa nyt ymmärtää mahdollisuuden teeman jollakin tasolla. Mutta se, että sä saat sen mahdollisuuden teeman soimaan itsesi kanssa, on eri juttu, jos sä oot esimerkiksi vaikka 22-vuotias. Siihen verrattuna, että sä et saa sitä mahdollisuuden teemaa kovinkaan paljon soimaan. No ehkä mä sanon sen näin, että on myös semmoinen, mihin mä muistan sen paikankin Boulevardilla, missä mä tapasin Parviesi Jussin. Tämä oli jotakin 80-luvun loppua. Ja sitten Parviesi Jussi, siis fantastinen dramaturgi, taiteilija, näyttelijä, ohjaaja, siis aivan niin kuin ällistyttävä kyky tässä mun sukupolvessa, oli innostunut. Johtuen siitä, että hän niihin aikoihin niin teki Jukka Puotilan kanssa semmoista TV-showta nimeltään Jukka Puotila Show, joka oikeastaan oli Jukan läpimurto imitaattorina. Siis Jussi ei ollut ruudussa, ja nehän on Jukan imitoinnit on edelleenkin ihan fantastisia. Mutta tämä oli oikeastaan se läpimurto, mutta he loi Jukan kanssa, Jussi ja Jukka, niitä hahmoja. Niin mä tapaan siis Jussin, ja Jussi sanoi mulle, että Esa, mulla on luotu ihan mahtava E-Saaris-hahmo tuohon Jukan showhun, että kun se on ihan fantastinen. Että tulee ulos silloin ja silloin. No sitten mä hankkiudun katsomaan silloin ja silloin, että no minkä näköinen on, ja olonne on tämä E-Saaris-hahmo, josta Jussille niin innostunut. Sieltä tulee sitten J. Puotila pukeutuneena E-Saariseksi. Mulla oli silloin enemmän hiuksia ja näin, että hän oli semmoiset niin silloiset E-Saaris-hiukset. Ja jotkut tämän tyyppiset pokat ja sitten joku ihan niin kuin hillittömän mauton pikkutakki. Sieltä tulee siis J. Puotila E-Saarisena. Mutta keskeinen pointti oli se, että mitä tahansa tämä J. Puotila E-Saaris-hahmo, jonka Jussin kanssa oli juonut, Jukka, mitä tahansa hän sanokaan, jokainen lause aina päättyy ehkä. Siis se on näin niin kuin vaikeasti ulos punnerrettu niin kuin ehkä, siis ei edes ehkä. Ei siis tuonne niin kuin miehekään itse varmaan ehkä, vaan nimenomaan ehkä. No mä katson sen, että mitä hemmetin, en mä päätä joka hemmetin lauseita ehkä. Sitten mä rupin miettimään, että ehkä mä päätänkin. Koska siis tämä on kyllä ihan tällainen mahdollinen pointti, jos me ajatellaan filosofiaa. Että siis sä voit olla filosofiaa inhimillisenä muodosteena lähestyä monella tavalla. Mutta jos niin lähestyt sitä niin semmoiseen tyyliin, joka tässä ehkä tässä meidän ympäristössä niin voisi olla kiinnostava, niin tavallaan niin kuin, vähän niin kuin melodisesti. Että niin kuin arrangement by. Että ollaan studiossa, sitten joku melodia, mutta sitten mielettömät niin kuin sovittajat.
että sä saat sen jonkun, jonkun niin kuin kansan sävelmään niin kuin soimaan niin kuin ällistyvällä tavalla. Tämä on erittäin tavallista itse asiassa, myöskin, myöskin konserttimusiikissa, että joku Brahms, Mahler, Sibelius, että ne käyttää jotakin, mikä jo oli jossain. Ja sitten se niin kuin upottaa sen jonkin laajempaan ympäristöön. Tietysti niin kuin kevyessä musiikissa, vaikka kuinka paljon on sellaista, missä joku sovittaa jonkun jutun. Ja se on oikeastaan niin kuin ihan eri juttu. Et jos mä ajatellaan vaikka niin kuin Platonia, niin tämä Platonin pointtihan on oikeastaan siis tämä Matrix-pointti keskeisesti. Siis se, että voi olla, että se mitä sä luulet, että on tietoa, niin on kyllä niin kuin ihan niin kuin naurettavalla tavalla niin väärä käsitys kaikesta. Koska siis luulo ja tieto ne on kaksi ihan täysin eri asiaa. Mutta sitten se voi olla kuitenkin, että se sun vaikutelma on sun kannalta niin valtavan voimakas, että sen takia sä niinku inspiroidut siitä huikeasti. Siitä, joka itse asiassa on niinku täysin väärä käsitys. Jopa siinä mitassa, että sä et enää sitten pysty kurottautumaan kohti sitä, mikä nyt mahdollisesti olisi kuitenkin se totuus siinä jossakin asiassa. Ja siis Matrixissähän niin tämä prinsiippi tulee tosi komeasti. Niin oikeastaan mä en tiedä elokuvallisesti ainakaan mitään toteutusta, joka olisi yhtä hieno tälle Platon filosofiselle erottelulle, siis tosi olevan ja näennäis olevan välillä. Ja sitten vielä tämä hieno konkretisointi sille, siis sen tosi olevan ja näennäis todellisuuden välille, kun nämä punainen ja sininen pilleri niin tarjotaan tuolle neolle. Ja nythän tietenkin sun kannalta niin tuollainen aika minimitoteamus on, että sä elät erilaista aikaa kuin vaikka sun isovanhemmat sun aikana eli. Siinä suhteessa, että on kaikenlaista sellaista, joka kyllä oikeastaan jo tiedetään näennäiseksi, mutta joka esittäytyy niin ihan täytänä totena. Ja joka itse asiassa tiedetään nyt tässä vaiheessa ihan täysin varmasti tämäkin. Sitten kun me pannaan isoja lukuja yhteen, niin kuin tietysti vaikka niin kuin äänestyksissä, demokratioissa pannaan isoja lukuja yhteen, niin syntyykin jonkinlaisia niin kuin valtavia vaikutuksia yhtäkkiä. Jonkun sellaisen pohjalta, joka on näennäistä. Ja tällainen tosiasia mielessä, että sä voit olla ihan tosi väärässä, niin siinä mitä sä luulet on ihan täyttä totta. On erikoisen dramaattista, jos me ajatellaan tämä niin Sokrateen näkökulmasta jälleen tämmöisellä sovittavalla hengellä tätä melodiaa. Tässä tunnustelen, että siis Sokrates tietenkin hahmona jo ennen Platonia, joka sitten tuomittiin kuolemaan, Sokrates ja sitten jätti lähtemättömän jäljen Platoniin, mutta Sokrateella oli oikeastaan vielä dramaattisempi pointti kuin mikä on tämä Platonin pointti, joka eräällä tavalla on siis tämä Matrix-pointti. Ja mikä tämä Sokrateen pointti on se, että et todella oleellisissa asioissa niin sä et oikeastaan voikaan tietää. Mutta vaikka et sä voit tietää, joka silloin tarkoittaa sun kannalta sitä, että jos sä oot viisas, niin silloin sä tajuat, että tosiaan, että onko sä voikaan tietää. Että Sokrates on kaikkein viisaa, koska hän tietää, että hän ei tiedä. Kuitenkin tarkoittaa samanaikaisesti, koska Sokrateen idea oli se, että eräällä tavalla siis tämä pointti, että parempi ajattelu johtaa parempaan elämään. Että meidän tulee silti pyrkiä parempaan elämään ajatusten kautta. Niin yhdessä tuottaa sellaisen lopputuloksen, jos sä vois ajatella, että sä haluaisit nyt tutkiskella itseäsi. Tämä itsensä tutkiskelun prosessi on kiinnostava erikoisesti, jos uskotaan, että siellä on kaiken näköistä semmoista kätkössä, joka on vähemmän ilmeistä. Että huomatkaa, sulla on tietenkin sellaisia vahvuuksia, semmoisia puolia, jotka melkein kelle vaan, joka sut tuntee, on ihan ilmeisiä. Että sun niin kuin mieli leikkaa tosi nopeasti tietoisissa kysymyksissä vaikka, että sulla on matemaattista niin kuin lahjakkuutta, kielellistä lahjakkuutta, soitat jotakin soitinta, on niin kuin kaiken näköistä tietenkin sellaista, millä sä oot osoittanut, että hei, että täältä niin kuin pesee niin kuin tässä jossakin ulottuvuudessa. Mutta samanaikaisesti näyttää niin kuin aika selvältä, että varmaan on kaiken näköistä semmoista, mitä sä vaan et ole eri syistä tullut tässä niin kuin
erityisemmin oikeastaan kultivoineeksi omalla kohdalla. Mutta voisin sitä edes nyt ajatuksellisesti vähän miettiä, että voisiko tätä jotakin tiettyä juttua olla vähän enemmän. Ja että se tavallaan tässä suhteessa menet semmoiseen suuntaan, minkä ehkä mä kuvaisin seuraavasti, että tästä on kanssa jo vuosia. Mutta teki mun suuren vaikutuksen tämä tietty melodia, kun se kiteytyi seuraavasti. Että yksi mun elokuvaohjaaja kaveri, niin siinä vaiheessa, niin kuin sanotaan tästä jo aikaa, oli tekemässä Matti Nykäsestä dokumenttia, elokuvaa, mutta siitä ei sitten elokuvasta tullut mitään. Mutta kerran, kun Pekka, tämä mun ohjaajakaveri, oli tavannut Matin, niin Matti oli kiteyttänyt siis tämän huikean pointin mun mielestä, kun että sun pitää antaa chanssille mahdollisuus. Ja musta on ihan niin kuin fantastinen näkökulma. Siis, että sun pitää antaa chanssille mahdollisuus, sikäli että tietysti voi olla niin, että monessa kohdassa sä et anna chanssille mahdollisuutta. Ja nyt jos mä ajatellaan, että no millaiselle chanssille esimerkiksi sä ehkä et antaisi mahdollisuutta, no voisi sanoa, no varmaan yksi tyyppi, jos me ihan niin kuin tyypitellään pikkasen, varmaan yksi tyyppi niin on sellainen, että syystä ja toisesta sä et oikeastaan siinä nykyhetkessä huomaa sitä chanssia ylipäätänsä, koska jos esimerkiksi rakenteita siinä ympäristössä, jotka lähtisivät alleviivaamaan sitä vaikka niin kuin sun niin kuin äidin kanssa saunaan menemisen niin kuin merkitysdimensioita. Että sä et huomaa sitä juttua, koska se on liian tavanomainen huomattavaksi esimerkiksi. Ja näin ollen sitten sä et anna sille chanssille niin chanssia. Mutta toinen tyyppi on tietenkin taas se, että et sä et anna sille jollekin chanssille mahdollisuutta, koska sä itse uskot, että sellaista chanssia ei ole olemassa. Siis et ei niin, että kun sä antaa sille mahdollisuutta, jos sä uskot, että se mahdollisuus on ihan reaalinen mahdollisuus, mutta kun nyt sä tiedät oikeastaan täysin varmasti, että sulla ei ole erikoisempaa kieltipäätä. Sä pystyt heti nimeen sellaisia tyyppejä koulusta, ja ketä sä oot tuntenut, joku sun serkku, jolla on niin huikea kielipää, sulla ei ole esimerkiksi kielipää. Että sä et ole sillä tavalla niin luonteva esiintyjä, sä oot aika ujo tyyppi vaikka. Että se on vaan ihan fakta. No sitten jos sanotaisiin vaikka näin, että kuulimme sun sanovan ujo. Ja tämä on aika jännä homma, että koska jos ajatellaan nyt vaikka Jimi Hendrixia, Freddie Mercury, siis nämähän on, niin kuin, nämä on ujoja henkilöitä, kertoo ihmiset, kun tunsi heidät. Että siis että osa maailman parhaista näyttelystä tänäkin päivänä, no alun pitänyt, oikeastaan tosi ujoja. Ja ihan siitä, että joku ihminen on jossakin merkityksessä ujo seuraa, etteikö tämä henkilö voisi olla siis kaikkein vakuuttavin esiintyjä jossakin niin kuin uskomattomassa niin kuin Live Aid-konsertissa jossakin Wembleyllä. Ja sehän voi olla, että se on vahvuus, että Jorma Uotinen vaikka yhtenä meidän siis kaikkien aikojen maineikkaampana koreografina tanssijana joutui oppimaan liikkeet uudestaan, kun hänellä oli oikeasti nyt 15-vuotiaana joku uskomaton halvaus. Ja elämä on niin kuin tässä suhteessa kuitenkin siinä suhteessa hämmästyttävää, että se mitä alkaa tapahtua, aivan valtavalla tavalla vaikuttaa siihen, mitä sitten de facto tulee tapahtua vähän ajan päästä. Mutta kun sulla voi olla semmoinen uskomus, ettei tuommoista chanssia meikäläisen osalta ole joku tietty mahdollisuus. Niin tästä syystä sä leikkaat sen mahdollisuuden jo alun alkaenkin pois niihin pieneinkin askeleihin, jota kautta kuitenkin sitten pikkuhiljaa tietenkin se juttu syntyy, jos on syntyäkseen. Niin tämä anna chanssille mahdollisuus -prinsiippi, mielessä, niin se mitä me tässä tavoitellaan, kyllä mun mielestä on, kyllä mä nyt rohkenen sen sanoa näin, että voi olla, että yllättäviä vaikutuksia lähtee tapahtumaan, jos sä niin onnistut esimerkiksi olemaan ottamatta kännykkää esiin 60 minuutin ajan. Ja samanaikaisesti sen ajan, kun sä et onnistut ottamatta esiin, ei ole niin mitään sen kummempaa tekemistä, vaan niin istut jossakin paikallasi. Että kun näyttää siltä, että sä et oikeastaan tee kovinkaan paljon. Huomakaa, sä voisit mennä ihan milloin vaan tuohon vaikka Brooklyn kafeeseen. Ja sitten tehdä ihan kaiken, mitä sä oot nyt jo tehnyt. Nyt tässä salissa, kun me ollaan oltu,
niin tässä nyt niin kuin, 65 minuuttia. Ja et sä olis voinut ihan kaikki ajatukset, mitä nyt oot ajatellut Bruhin kafeessa, mutta de facto sä et olis ajatellut niitä. Ja nyt siis tämä, te ei ole kenenkään kritiikki, tämä vaan sen toteaminen, että jos me ajatellaan meidän oman ajattelun ajattelua, niin se meidän oman ajattelun ajattelu ei ole sellainen tapahtuma, joka tapahtuisi välttämättä hirveän suoraviivaisesti niiltä osin. Kun se voi lähteä työstämään esiin, niin sieltä sun intuition jostakin mielikuvastojen kätköistä jotakin niin kuin ihan huimaa sun kannalta. Huomatkaa, että taiteessahan sallitaan se, että joku voi olla niin kuin innostunut jostakin niin kuin orastavasta koivun oksasta. Et tyyppi omistaa jollekin orastavalle koivun oksalle ja niin kuin valtavasti vaivaa. Sitäkin huolimatta, että orastavia koivun oksia on niin kuin Suomessa keväisin niin kuin joka puolella. Et kaikki sivuuttaa ne koko ajan, mutta joku voi siitä huolimatta tietysti pysähtyä siihen johonkin tiettyyn erityisyyteen ja sitten lähteä siitä niin kaivamaan esiin jotakin huimaa. Siis se, osankohan mä panna tuolta. Mä nyt haluan näyttää tämän. Pikkusen... vielä terävämpänä, niin tämän Helen Schelfbeckin maalauksen Toipilas. Hän teki tämän 25-vuotiaana, Helen Schelfbeck. Siis tässä on esimerkiksi merkille pantavaa se, että jos sä niin kuin annat itsesi eläytyä tähän kuvaan, annat itsesi mennä mukaan tuohon kuvaan, niin mä sanoisin, että nimike Toipilas on oikeastaan niin aika hyvä nimike sille. Siksi toiseksi, niin sä niin kuin huomaat ton, mä en tiedä onko toi nyt sitten koivun oksa vai mikä oksa se nyt on. Mutta joku tommonen oksa siinä kuitenkin on, joka jollakin tavalla saa aivan erityishuomioon myöskin niin kuin sun suunnalta. Että sä jollakin tavalla niin kuin näet sen kevään orastavan lupauksen, niin tämän taulun kautta niin eläytyvästi, jollakin tavalla niin kuin tunnevoimaisesti, on siis meissä olevaa niin kokemisen mahdollisuutta. Mutta tämä meissä oleva kokemisen mahdollisuus on siinä suhteessa kiinnostava niin tuommoinen tekemisen chanssi, että sä et välttämättä anna sille chanssille paljonkaan chanssia koko ajan. Sulla on sellainen niin yleisnäkemys, että ei tästä tarvitse niin kauheasti niin mietiskellä meikäläisiä sitä, että miten sä niin koet asioita. Että sun ei tarvitse ikään kuin lähteä hakemaan jostakin niin kuin tunnesisällöistä jotain sellaista liikettä sinne sun tietoisen tarkastelun suosta niin kuin alapuolelle, joka niin kuin mahdollisesti aiheuttaa joskus niin kuin myöhemmässä vaiheessa tuntuvia seurauksia. Tässä on vielä näin, että jos mä kuvittelen, että joku henkilö olisi tässä salissa meidän kanssamme, kun meillä on nyt 8 yksittäistä tilaisuutta, kuvitaan, että joku henkilö olisi täällä vaikka 7 kertaa, 7 luennolla. No nyt sitten, mun on aika vaikea kuvitella, että tämä henkilö olisi tässä salissa, jos siis tämä ennakkoehto 1 pitää paikkansa, että kun onnistut olemaan täällä, mutta se on suht helppo olla ilman mitään niin kuin älylaitetta. Mutta minusta on vaikea kuvitella, että pystyt olemaan tässä ilman, että sun mieleen nousee jotakin sun kannalta inspiroivia ajatuksia. Nyt osa niistä inspiroivista ajatuksista, mitkä nousee, niin voi olla sellaisia, että sä et oikeastaan saa siitä tietoiselle tasolle edes kiinni. Sun on vaan semmoinen tunne, että jotakin nousee. Siis samalla tavalla, kun joku henkilö voi Ateneumissa pysähtyä tuon Toipilas-maalauksen niin kuin luona ja sitten vaan niin kuin jäädä vähän aikaa niin kuin katsomaan sitä. Että sä et oikeastaan niin kuin edes tiedä, miksi sä katsot sitä. Sä vaan jotenkin koet, että se niin kuin jollakin tavalla puhuttelee sua. Ja joku ehkä sitten ajatusvirta lähtee sieltä semmoinen käynnistymään, jonka suhteen niin sä et koe välttämättömäksi niin ikään kuin ottaa haltuun, mikä se oli. Siis tämähän on sellainen tähän mun luennotin tyyliin liittyvä peruspiirre,
että ihmiset yleisesti ottaen, onko tämä nykyisin tosi hyvin sallii itselleen sen, että sinun ei tarvitse pystyä kiteyttämään kenellekään jälkeen, että miksi se joku Esan luento oli niin kuin sun mielestä niin kuin, hyvin käytettyä aikaa. Että siis jossakin suhteessahan sä voit sanoa vaikka, että no se oli ihan mahtava luento, koska Esa näytti semmoisen videon, ja se toi esiin siitä tämmöisen pointin. Että sä voit jossakin suhteessa kenties sanallistaa, mutta se varsinainen pointti on se koko sun kokeminen siinä tilanteessa, silloin kun se kokeminen liittyy sellaisiin sun ajatuksiin, mikä siinä tilanteessa sitten voikin lähteä pohjustamaan jotain sellaista, mitä mä tässä nyt uskaltaisin kutsua Aaltosalin ihmeeksi. Siis nyt tämä on aika vahvaa sanastoa. Mutta tosiaan se kuitenkin on se, että et yhtä ja toista, mä sanon tämän niiden reflektioesseiden myöskin valossa, ja sitten sen valossa, mitä taas sitten myöhemmin mä oon kuullut erilaiset ihmisiltä, niin sen ihmisen kannalta niin kuin yllättäviä juttuja on niin kuin lähtenyt liikkeelle, koska se henkilö on tullut ajatelleeksi jotain sellaista, mitä hän muuten ei olisi tullut ajatelleeksi. Ainakaan siis semmoisella tavalla, että sä olisit myöskin niin kuin seurannut sitä ajatusta siinä tilanteessa, että se tilanne salli sen ajatuksen, niin lähtee liikkeelle. Siis tämä pointti, mitä mä nyt tasan takaa, on seuraava, että yksi mun toiminnan muoto, joka tämän filosofian systeemäisen luentosarjan täällä Aalto-yliopistossa keväisin ohella on mulle muodostunut erikoisen tärkeäksi, että jos puhutaan jostakin mun NS-elämäntyöstä, niin musta se on toinen tämmöinen keskeinen kulmakivi siinä, semmoinen niin sanottu PAFOS-seminaari Kyproksella, joka kestää viikon, joita mulla on ollut nyt 51 tähän mennessä, siis 51 viikkoa yhteensä, kun ne erikseen lasketaan yhteen, niin siellä on kaikenlaisia ihmisiä vuosien mittaan ollut, se on aika iso se ryhmä joka kerta, ja sitten kun se on, kuten tämäkin tilanne, niin käytännössä tartuttu kelle vaan. Mutta tietenkin kun ollaan yliopiston ulkopuolella, niin siinä ei ole semmoista yliopistollista myöskään niin kuin sävy välttämättömyyttä mun kannalta. Mutta joka tapauksessa, niin sitten siellä oli vuonna 1999 yksi semmoinen lääkäri, joka sitten 10 vuotta myöhemmin otti muun yhteyttä, tämä lääkäri. Ja sitten sanoi näin, että kun me oltiin mun puolison Jaanan kanssa, niin PAFOS-seminaarissa 10 vuotta sitten, niin kun mä oon itse syöpälääkäri, niin mulle tuli mieleen semmoinen ajatus, että ja minä tarkoitan, että jos Suomessa olisi yksi maailman parhaista yksityisistä syöpäklinikoista, että minkä väriset esimerkiksi seinät olisi vaikka odotustiloissa? Ja miten hoitajat ja lääkärit puhuisi keskenään? Mikä olisi se sävy? Mulla alkoi tulla tämmöisiä kysymyksiä mieleen. No tuommoiset lääkärit, joku tämmöinen syöpälääkäri, niin hän tekee ihan niin kuin valtavalla sydämellä ja sitoumuksella omaa työtään. Mutta Joensuun Timolle tuli tämmöinen kysymys mieleen. Mutta siinä PAFOS-seminaarissa, kuten täällä, niin ei ole niinku mitään pakkoa päätyä mihinkään johtopäätökseen. Sä voit niinku palotella tuommoista niinku chanssia. Sä annat sille chanssille niinku ainakin hetkellisesti ajatuksen mahdollisuuden. No sitten Timo tässä viestissään vuonna 2009 sanoi, että mä aloin sitä sit viedä eteenpäin sitä ajatusta ja nyt se on kyllä niinku valmis. Tuossa Jätkäsaaressa oleva Docrates-klinikka. Se on siis maailman parhaita syöpäklinikoita. Totta kai on meissä tämä puoli ihmisinä. Että joku ajatus voi lähteä kytemään, se voi lähteä kasvamaan, se voi olla jotain sellaista, joka haastaa kaikella näköistä semmoista, mikä on niin sovinaisesti totta lähtötilanteessa. Mutta ennen kaikkea se voi myöskin haastaa meidän oman käsityksen. Ja varsinkin niiltä osin, kun se meidän oma käsitys koskee jotakin sellaista, joka on niin mun mielestä ilmeisellä tavalla valtava, kuin mikä sun oma ihmisoleminen on. Ja se on sen ulottuvuuden suuntaan ajatuksellisesti siirtymistä, mitä me tässä haluamme saada aikaiseksi. Joka sitten hyvinkin saattaa jossakin tapauksessa synnyttää aikamoisia pieniä ja suuria ihmeitä, jotka jollakin tavalla kuitenkin sitten tässä tilanteessa niin kun saa semmoista vauhtia taakse, joka sitä sun lentoa eteenpäin siivittää. Bonksuotystä, että siihen piste. Kiitoksia keskittymisestä nyt tähän asti. Nyt mä ehdotasin seuraavaa, kun tuolla on niitä kahvijuttuja tuolla ulkopuolella.
että tee juttuja sitten, mutta tätä me ei vielä tarjota. Ja sitten on se Alvari, mutta me kuitenkin rohkenisin ehdota sitä, että käytäisiin tässä tuommoinen 4 minuuttia ensin, niin, koska se tulee valtavat jonot kuitenkin, niin nouskaa ylös ja puhukaa jonkun aikaa niistä ajatuksista, mitä tämä herätti. Jotenkin eteen mahtavien henkilöiden kanssa, kehen tutustuitte tuossa heti aluksi. Niin olkaa hyvä, pikku semmoinen tarinatuokio siinä ja sitten tauko. Ja sitten mä jatkan 5:ltä. No niin, Esa, filosofia ja systeemiajattelu 2019, ensimmäinen luento ja ensimmäinen osuus on nyt takana. Mitkä on päällimmäiset tunnelmat? No kyllä mä olen onnellinen, että on nyt käynnissä ja musta hirveän kauniisti kyllä se käynnissä tämä eka jakso. Musta onnistuu siinä suhteessa, että ehkä mua askarrutti ja vähän jännitti se, että kun mä en halua nyt tänä vuonna erikoisesti, niin olla liian päällekäypä. Ja jyräävä. Ja musta siinä oli huokoinen tunnelma. Ja se tunne oli se, että se yhteys oli ihmisiin tosi intensiivinen ja sitten semmoinen herkkä myös. Juuri niin, huokoisuus ja tämmöinen herkkä tunnustelevuus oli kyllä käsin kosketeltavaa. Ja voisiko sanoa, että nyt on annettu chanssille mahdollisuus ja mennään kohta seuraavaa jaksoa. Joo, ja tietysti tavoite on tälläkin kerralla, se, ja vielä enemmän kuin aikaisemmin, että näistä molemmista osista ja sitten kaikesta yhdessä muodostuu semmoinen taideteos, että se olisi elämyksellisesti myöskin niin sinfoninen ja avaava. Kiitos Esa, odotamme innolla seuraavaa jaksoa. Kiitos. Okei, hyvät ystävät, me jatkamme. Yksi on tämmöinen keski-ikäisyyteen liittyvä ilmiö. Mähän kuitenkin olen niin keski-ikäinen, ehkä vähän niin kuin plus suorastaan, mutta niin kuitenkin monen mun kaverit on keski-ikäisiä. Ja semmoinen oikeastaan kaiken aikaa toistuva teema, on se, että sun pitäisi niinku liikkua enemmän, jos pitäisi saada itse asiassa parempaan kuntoon. Siihen liittyen niin meidän kaksospojat, jotka siis on nyt 29V, Oliver ja Jerome, toi esiin tässä on jo joku verran aikaa, ehkä vuosi, voi olla parikin vuotta nyt siitä aikaa, kun me jälleen kosketeltiin tätä teemaa, siis kunnosta, niin sitten olisiko just Jeromeen taas tuoda esiin sen, että isä sun kannattaa niinku huomioida se, että salilla saa niinku parhaat tulokset aikaiseksi, niin siellä salilla. Ja sä voit olla niinku hyvinkin powerful ajattelija, mutta sä et pysty niinku ajattelemaan sun niinku esimerkiksi niinku vatsalihaksia paremmiksi. Ja että niitä pitää niinku ihan oikeasti niinku harjoittaa. Ja nyt, että siis tämä tekeminen, tavallaan tekeminen edellä prinsiippi, ja on mielenkiintoinen, koska tietysti meidän ajassa on paljon sellaista digitaalisuusilmiö, maailma myöskin tukee sitä kuvitelmaa, että oikeastaan sulle ei niinku tarvitse välttämättä tehdä. Ja myöskin kuluttaja filosofiaan, kun sä hahmotat itsesi kuluttajana, se on ikään kuin tiettyjä oikeuksia kuluttajana, niin voi liittyä se, että sun ei oikeastaan tarvitse tehdä sitä välttämättä sitä jotain juttua, vaan että maailma on olemassa oikeastaan palvellakseen sua kuluttajana, vaikka et sä ehkä ajattelisi sen sanan kuluttaja kautta, mutta sä saat kuitenkin monessa tilanteessa tosiasiallisesti hahmottaa asioita näin, niin jos me ajatellaan näitä meidän työmenetelmiä tässä filosofian systeemiajattelussa, niin tämmöisenä siis tekemisenä, että sä teet täällä jotain, niin huomatkaa tämä, että tuommoinen henkilökohtainen ajatuspeilailu, täällä on yksi nimike, niin on ihan mahdollinen tekemisen tapa, että ihminen voi käyttää omaa ajattelukapasiteettiaan niin, että de facto
se ajatuskapasiteetti synnyttää ajatuskuljeskelua, että sun ajatukset kuljeskelee jossain. Ja huomatkaa, että jos sä oot esimerkiksi vaikka 24-vuotias per nyt, niin on aika paljon kaikenlaista semmoista, mitä sä oot nyt jo kokenut. Nyt sitten osa siitä, mitä sä oot kokenut, on sellaista, että sitä on hieno muistella. Sitten osa voi olla sellaista, että sä oikeastaan haluaisit vähän niin kuin unohtaa sen. Sitten on ihan tosi tosi paljon semmoista, minkä sä oikeastaan oot unohtanut. Ja siitä syystä, että se ei tuntunut mitenkään kauhean tärkeältä jollakin hetkellä. Se joku juttu, minkä sä kuitenkin kohtasit siinä jossain nykyhetkessä. Nyt kuitenkin voisikin käydä niin, että kun sun ajatus kuljeskelee, jos sä saisit tilaisuuden kuljeskella, se olisikin päätyä siihen johonkin semmoiseen juttuun, mikä nyt kun sitä katsoo, niin vasta näyttäytyy sen merkityksen osalta, mikä siihen itse asiassa alun alkaenkin sisältyy. Sä vaan et havahtunut siihen, että hei, että oli arvokasta. Ja et jos sanotaan vaikka, että jotain Amazonin sademetsiä piirtää hetki, niin kaadetaan, niin mä sanoisin, että mulla on monessa tapauksessa varmaan, niin ne kaadetaan, niin kuin, että siinä on ihan hyvät ajatukset niille, jotka kaataa. Se on joku niin kuin rationaalinen pointti. Sitä huolimatta, että jostakin näkökulmasta vaikka 50 vuoden päästä tästä, se voi tuntua ihan niin kuin aivan poskettomalta. Siis samassa merkityksessä, kun moni asia, mikä liittyy nyt vaikka lääkäreiden käsien pesuun, niin ei ollut mikään itsestäänselvyys 1800-luvulla. Ja siis on kaikenlaista sellaista, mikä hyppii silmille. Se on paljon sellaista, mikä ei välttämättä hyppi silmille. Joka tarkoittaa, että siihen kokemukseen, mitä sulla on, voi sisältyä kaikennäköistä sellaista arvokasta. Mutta kun se ei ole hyppänyt silmille, niin sä et oikeastaan huomannut, hei, tämä on niin kuin arvokas kokemus, mikä meikäisellä on. Mutta nyt voisi olla siis sellainen työmenetelmä meillä. Ja musta on hyödyllinen ajatella työmenetelminä, että et sä hyödynnät esimerkiksi tiettyä tunnelmaa, mikä nyt tästä pois vaikka tässä salissa vallitsee, joka mahdollistaa sulle tietynlaisen keskittyneisyyden tilan. Mehän tiedetään tämä, onko tämä mistä tahansa tekemisestä, että mikä tahansa kunnollinen tekeminen edellyttää, että sä keskityt siihen johonkin tekemiseen. Että jos sä oot siellä salilla, niin sä et voi samanaikaisesti niin kaiken näköistä niin palautella mielessä. Sun täytyy, vaikka se on tavallaan ihan triviaali se joku liike, mitä sä teet, niin sun täytyy kuitenkin niin keskittyä siihen, jos sä haluat niin sitä kunnolla tehdä. Ja se on niin tavallaan hämmästyttävää se, että kuinka iso ero syntyy johonkin tekemiseen, jos ihminen keskittyy siihen tekemiseen silloin, kun hän tekee sitä tekemistä. Mutta jotkut tekemiset on semmoisia, että sä edes huomaa, että se itse asiassa on tekemistä. Että sä et anna sille chanssille välttämättä mahdollisuutta, mikä sun koko ajan tietysti olisi, niin sen sun ajattelun koneiston tämän piirteen kanssa, joka kykenee, niin yhtäkkiä ottaa tarkastelu jotain, mikä ei oikeastaan liity mihinkään. Mutta sä voit siitä huolimatta alkaa katsella sitä. Ja et kun Helen Schelfbeck maalasi tuon maalauksen, niin varmaan se lähti jostakin tilanteesta, joka niinku tavallaan oli niinku aika arkinenkin. Että joku pikkukaveri on niin kuin vähän niin kuin toipilaana. Ja sit on joku niin kuin tämmöinen pikku oksa, että niin kuin kevät on tuloillaan. Ja että hei, että tämähän niin kuin on lähtökohta. Niin oli sitten se hänen ajatuksensa. Mutta se sun mahdollisuus siis olisi. Niin hyödyntää koneistoa, mikä sulla jo on. Ja tässä suhteessa myöskin sitten ehkä dialogisesti, niin totta kai hienovaraisesti myös, mutta dialogisesti kääntyä joidenkin muiden, ketkä on tässä salissa myös ollut siinä samassa tilanteessa mukana, suuntaan niin, että sä saat heidän kanssaan sitten jonkun semmoisen ehkä keskustelun käyntiin, mikä sen saman henkilön kanssa olisi jossakin toisessa tilanteessa vaikea saada aikaiseksi. Mun yksi sä tiedät, ja sun olisi vaikea avata se, mutta sä tiedät, että se henkilö oli siellä, vaikka luennolla, niin onko niin kuin vaikka hetken päästä, kun me ollaan tuolla kello 18 jälkeen tuossa aulassa, niin on aika luonteva ottaa joku teema siinä tarvitsen, mikä sulle tuosta tuli mieleen, tai tarjota joku sun oma esimerkki, että mulle tuli mieleen, niin mun semmoinen Iida-täti jotenkin siitä Esan Eerinkatu esimerkistä, ja että vähän niin kuin kummallinen assosiaatio, koska ei hän ole läntäpuolen kulkea ollenkaan,
Mutta jostakin syystä mulle kuitenkin tuli se mieleen. Mutta siitä mulle tuli mieleen, että sä kerrot jotain, mitä sulle sitten siitä tuli mieleen. Niin on siis meissä olevaa kapasiteettia. Ja me sitä kapasiteettia halutaan myöskin erilaisilla sanastoilla lähteä ikään kuin sellaisena tiettynä backbeatina niin voimistamaan. Että et sulla on, jos sä olisit muusikko, niin se on selvää, että et on semmoisia kokoonpanoja, ja kun sä meet siihen johonkin kokoonpanoon, niin yhtäkkiä sä soitat joissakin suhteissa eri tavalla, ehkä paremmin, nyansoidumpi kuin toisessa porukassa, koska se porukka jotenkin saa sut soittamaan, niin se on niin kuin erityisellä tavalla. Nyt tämmöinen tietynlainen backbeat, että siellä on joku semmoinen taustalla kuuluva jokin, niin antaa sitten mahdollisuuksia ehkä sille, että myöskin joku tollainen ajatustraditio, jonkun oppisuunnan, joku pointti, joku teoreettinen linjaus, joku näkökulma, niin voikin tuoda sitten valotusta siihen sun omaan ajatteluun, erikoisesti niiden teemojen osalta, jotka on siellä reunustoilla jossain. Jotka sitten, kun ne tulee sieltä keskiönpään, sieltä reunustalta, niin niiden asioiden kanssa, mikä jo oli siellä keskiössä, ehkä lähteekin sitten toimimaan kiinnostavasti. Et siis niin kuin tässä suhteessa tällainen, mitä me jo tehtiin tuossa ennen taukoa, tuo on niin kuin ihan pikkuinen keskustelu, joka siis hommatkaan ei ole semmoinen keskustelu, joka tähtäisi jonkin tiettyyn johtopäätöksiin. Et siinä mielessä se ei ole mikään suorite, mutta koska me ollaan niin valtavan suuntautuneita suorittamaan, niin tästä sitten seuraa herkästi, että sä et ajattele, että tuossa onko täällä paljon, joka on niin saavutettavissa. Mutta sä voisit ajatella, että ei kaikkien tarvitse niin saavuttaa mitään tilanteiden. Että sehän oli jollakin tavalla palkitseva, ehkä jollakin alitaisella tavalla, vaikka se oikein niin sillä hetkellä niin tuntui, että sä sait siitä kauhean paljon. Et siis monethan semmoiset tilanteet, missä ihminen antaa toiselle jotain merkityksellistä, on sellaiset, että sä et välttämättä tiennyt edes sitä, että hän sai niin paljon kuin hän sitten sai. Monet puhujat esimerkiksi kokee sillä tavalla, että kun he puhuu, niin että he eivät saa vastakaikua. Nyt sitten mä koen, että mä saan ihan valtavasti vastakaikua. Jos kysytään, missä sä tiedät, että sä oot vastakaikua, kun sä et koskaan kysy keneltäkään mitään koko luennon kuluessa. Mä sanon, no en mä oikeastaan tiedä, mistä mä tiedän, mutta mä siitä huolimatta, että mä koen sen. Että on ihmisessä oleva mahdollisuus kokea jotain ilman, että sä oikeastaan tiedät, mistä se syntyy. Että näinhän muusikot tekee. Jos sä oot kuorossa, niin sä jollakin tavalla koet ne muut, ilman että sä saat kunnolla sen niin sanallisesti sanoa, että mistä nyt oikeastaan koostuu. Ja nyt siis tämä tämmöisten pienkeskusteluiden mahdollisuus, mä toivoisin, olisi sellainen, mikä sitten saattaisi käyntiin, joitakin puolia, niin sellaisia sinussa, joka liittyy sun ajatteluun, että sitten liittyy myöskin siihen mahdollisuuksien maailmaan, mikä sieltä avautuu niiden ajatusten kautta, mitä toivottavasti syntyy, myöskin semmoisten ajatuksen, jotka siellä jossakin syvävirrassa kulkee, ilman että välttämättä saat kauhean vahvasti niistä edes sanallisesti kiinni. Referaatti, tämä on nyt, jos joku haluaa tämän suorittaa, tietysti kun mä oon kuitenkin Aalto-yliopiston professori, niin tavallaan tämä on mun niinku tämmöistä niinku virkavelvollisuus, tai mikä sen nimikin onkaan, maailmaa myös. Että kyllähän se on niinku kiva, jos joku niinku suorittaa sun kurssin. Mutta siihen sitten sisältyy tässä tapauksessa siis nämä välireferaatit. Mutta ne referaatit on niinku hämmästyttäviä ollut tässä vuosien mittaan siinä suhteessa, että ne on tämmöisiä tiedetekstejä käytännössä 2-3, jos sitten ihmiset on saaneet ihan hämmästyttävän paljon, kun he ovat lukeneet ne tämän luennon kontekstissa. Ja sitten mitä me kutsutaan räjähdysvoimaiset dialogit, tämä on erityisen hieno muoto ollut monen kannalta tässä aikaisemmin vuosina. Siis ideana on se, että ihmiset muodostaa mielellään semmoiset, jotka ei tunne toisia lähtötilanteessa, pikkuporukan, siinä voi olla vaikka 5 henkeä, 4 henkeä, ja sitten sopii jonkun kerran, jota koskien, niin he sitten kokoontuu keskustelemaan siitä luentokerrasta. Mutta niin, että kukin on jo valmiiksi kirjoittanut vähän ajatuksiaan ennen kuin he kohtaa. Ja siis se on osoittautunut ihan hämmästyttävän inspiroivaksi muodoksi, saattaa omaa ajattelua liikkeelle. Ja sitten lopuksi tämä pohdinta-essee, mihin mä
jo alun pitäen viittasin. No nyt, mitä täällä kaikilla tavoitellaan? Niin on keskeisesti, mä sanoisin, sun oman ajattelun ajattelua. Ja nyt tämä oman ajattelun ajattelu osoittautuu, on aivan hämmästyttävän vaikeet ihmiselle. Että ihmisen on erittäin vaikea hahmottaa sitä tosiasiaa, että miten sun ajattelus puskee sua tai johdattaa sua tai tönäsee sua jossakin tilanteessa toimimaan niin kuin sä toimit, versus että sä toimisitkin jollakin vähän toisenlaisella tavalla, jos sä olisit ajatellut, mitä sä oikein niin kuin ajattelet. Että siis jossakin tilanteessa, missä me tunaroidaan, me saatetaan sitten jälkikäteen esittää itsellemme se kysymys, että mitä mä oikein niin kuin ajattelin. Esimerkiksi senkin takia tietysti, että jos sä varsinkin elät parisuhteessa, niin voi olla, että se kysymys tulee sulle sen kautta, että, ja varsinkin jos sulla on tämmöinen niin pipsatyyppinen kumppani, niin se tulee sieltä kyllä niin kuin aika kirkkaastikin artikuloituna helposti, että mitä sä oikein niin kuin ajattelit. Ja siis, tuollaisen dialogin hyöty, luottamussuhteen hyöty on just siinä, että se on luottoystävä voi niin kuin tuoda sulle tämän kysymyksen, että mitä sä oikein niin kuin ajattelit tuossa, jolloin sitten sä kenties saat jonkunasteisesti käyntiin sun oman ajattelun tilanne. Mutta me hankkiudumme kohti sitä tilaa tässä ilman mitään ulkoista painetta tai ilman mitään semmoista sysäystä, jossa olisi esimerkiksi joku tunarointi, joku munaus, niin se sysäävä tekijä. Et sä vaan niin kuin yrität luottaa semmoisen tilanteen ehkä sen kautta, että sä eläydyt johonkin. Vaikka jonkun esimerkin kautta, mitä mä käytän, niin johonkin ajatussisältöön. Nyt tämä eläytymisen mahdollisuus on kiistatta sulla oleva inhimillinen mahdollisuus. Että sä voit ajatella asioita paitsi ulkoistavan käsitteellisesti, teoreettisesti ja analyyttisesti, niin myöskin eläytyvästi. Tietysti taide on sellainen inhimillinen kulttuurimuoto, jossa eläytyvyyttä niin pyritään lähestymään ja tekemään näkyväksi ja mahdolliseksi ja hyödyntämään ja niin päin pois. Mutta sinullahan on tämä mahdollisuus tietysti elämän keskeisten teemojen suhteen kaiken aikaa olemassa, mutta saatat kuitenkin monessa tilanteessa elää niin, että sä et anna sille chanssille, mikä siihen kapasiteettiin sisältys, niin tosiasiasta mahdollisuutta. Ja sitä kautta taas se laajentuminen, mikä voisi sitten syntyä sun oman elämän elämisen kannalta merkityksellisesti, niin jääkin se tapahtumaan, koska sä et ollut riittävän eläytyvästi miettinyt sitä jotakin mahdollisuutta vaikka ohikiitävässä tilanteessa, niin kunnioittaa vaikka sanan valinnan kautta jotakuta toista. Tämähän oli se, mitä se Erikadun leiri muun muassa teki. Se sanan valinta, minkä hän siinä synnytti, oli valtavan kaunis siinä kunnioittavuudessa, mitä siihen sitten sisältyi. Ja tämä tilanteessa, missä melko varmasti hän ei ollut käyttänyt niin teitittelyn muotoa, niin kovinkaan usein siinä omassa siltojen alla jossakin todellisuudessaan. Ja ihminenhän voi aktivoida itsensä jossakin tekemisessä, siitäkin huolimatta, jossakin tilanteessa, jossakin nykyhetkessä, jossakin yhtäkkiä syntyneessä mahdollisuuden horisontissa, vaikka hän ei olisi kauheasti tehnytkään tähän asti. Ja sitten on se, mihin mä viittasin Matti Nykänen -prinsiippinä, että mitä me tavoittelemme. Me tavoittelemme sitä, että sä antaisit niin chanceille niin chanssin. Ennen kaikkea, jos se kytketään tuohon ykköseen, niin se tarkoittaa sitä mun mielestä ilmeistä tosiasiaa, että voi olla, että monessa kohdassa sun oma ajattelu leikkaa pois niin ne parhaat chanssit. Mutta voisit tässä jossakin salissa ainakin hetken aikaa antaa sille chanssille edes ajatuksellisen mahdollisuuden. Että sä voisit ajatella vaikka, että sun unelma, mikä sun joskus oli, vaikka siitä, että sä olisit vaikka valovoimainen puhuja, niin siitä huolimatta, että sä koet, että oikeastaan sulle ei ole siihen niin sanottuja lahjoja, niin ehkä se voisi silti toteutua se joku, että sä tulit monella kielellä esimerkiksi. Tai että se sun matemaattinen kapasiteetti, joka on selvästi sun mielestä heikompi kuin niillä henkilöillä, ja tämmöisessä otanemmin ympäristössä on tosi helppo kokea, niin mihin tahansa matemaattisesti liittyvään, että sä oot niinku tosi heikoilla verrattuna joihin kaikkein parhaisiin, kun sä oot tällainen uskomattoman hyviä hahmoja niinku noissa suhteissa. Mutta sehän voi olla silti sun kannalta, että se chanssin leikkaavuus, minkä sä tossa kohdassa, niin itsellesi asetat, kun sä meet siihen johonkin kurssiin ja niinku saman tien jo koet, että sä et tuttais pärjään kauhean hyvin, leikkaakin pois sen, mitä sä voisit taas siinä omassa kasvussasi ollakin ihan huimaa suhteessa siihen, mihin sä tulet niin tosiasiassa niitä erilaisia kapasiteetteja, kun siellä aktivoituu.
niin käyttämään sitä myöhemmin. Ja mitä se kaikki tarkoittaa, mä toivon tässä salissa, olisi vahvistumista jossakin semmoisessa olennaisessa, mikä se sun olennainen sitten onkaan. Ja huomakkaan, että tämä on aika epämääräistä puhetta, mutta siitä huolimatta mun mielestä ihan mahdollista puhetta sanoa juuri näin. Et siis tässä justiin toissa päivänä yksi henkilö koskien yhtä tilaisuutta, mihin me menen huomenna, niin sanoi, että kun me siinä puhelimessa puhuttiin siitä huomisesta tilaisuudesta, että mä en ole, Esa, koskaan kuullut sua livenä, mutta mä oon kuunnellut tosi paljon niitä YouTube-luentoja, ja varsinkin semmoisessa tilanteessa, missä mä oon saanut kovia iskuja, ja jotenkin elämä ei tunnu hymyilevän, niin kuin joskus jokaisen kohdalla semmoinen tilanne on kohdalla, niin mitä mä semmoisina hetkinä oon monesti tehnyt, on, että siis näin kertoo, että mä oon mennyt makuulle lattialle ja vaan kuunnellut niitä luentoja. No, oikeastaan mä en ollut niin ajatellut, että joku voisi noin tehdä, mutta mä voin silti kuvitella, että joku noin saattaa tehdä. Ihan samalla tavalla, kun mä en olisi voinut kuvitella, kun yksi toinen henkilö kertoi mulle, että hän tykkää kuunnella näitä luentotallenteita, kun hän uji. Hän on innostunut uimaan. No, se varmaan vaatii joku tietyt vehkeet, että voi päästä kuunnella jotain uudessa, mutta varmaan semmoisia vehkeitä on olemassa. Ja siis on kaiken näköistä sellaista, mitä ihminen saattaa jollakin aineistolla tehdä, jotta hän voimistuu siinä, mikä se hänen varsinainen juttunsa on. Ja mikä siinä on tällainen erityismahdollisuus meidän kannalta, niin kiteytyy seuraavaan. Tässä on musta hieno kiteytyslause, sellaiselta Epiktetos nimiseltä meidän kannalta filosofilta. Alun alkaen hän oli orja, sitten vapautettiin ja sitten hän kiteytti omia ajatuksiaan, josta yksi on tässä. Ja siis hän tämmöinen linja, niitä on suomennettukin vuosikymmenten mittaan. Mulla on tällainen Otavan julkaisema kappale tästä. Mutta tämä on aika kyllä hätkähdyttävä perusprinsiipi tämä, että eivät asiat sinänsä saa ihmisiä menettämään mielenrauhansa, vaan heidän käsityksensä asioista. Tietenkin voi tuohon sanoa, että tuo on liioittelua, mutta vaikka se olisi liioittelua, niin saatahan se silti olla joku tärkeä osatotuus. Että sehän voi olla, että se, että sä alat ajatella sun omaa ajattelua, ja sitten havahdut siihen, että okei, mun käsitykset saattaakin oikeastaan omalta osaltaan, niin aiheuttaa aika laillakin, niin sitten mun vaikkapa nyt mielen rauhan suhteen kielteisiä seurauksia. Niin tämä kaikki mielessä, niin mitä mä haluaisin seuraavaksi tehdä, on, että mä haluaisin tässä näyttää pienen videon pätkän. Tämä on semmoinen käytäntö, mitä tästä kevään kuluessa mä tuun varmaankin joka luennolla tekemään, että mä näytän jonkun pätkän, tyypillisesti aika lyhyen pätkän. Että joku 2-3 minuuttia, johon sisältyy joku sellainen ajatuskulku, ehkä useampikin ajatuskulkuja, jotka mä toivon, että on inspiroivia, jotka saattaa meitä niin sellaisen eläytyvän ajattelutyöskentelyn suhteen, mitä tavoittelemme, suhteen liikkeelle hedelmällisesti. Tämä kyseinen pätkä niin on semmoisesta TV-ohjelmasta, minkä mä tein, mutta joka ei sitten kyllä oikeastaan kauhean hyvin saavuttanut isoja katsojalukuja johtuen siitä, että et mä tein sen teemalle, mutta silloin niin sanotut digiboksit, niin eivät olleet kovinkaan yleisiä, ja tästä seurasi, että sit se, joka tarvittiin siihen, että sen ylipäänsä pystyi näkemään tämän, mikä silloin oli Ylen teema, niin näin tämä mun keskustelu ja filosofin kanssa TV-sarja, niin tosiaan ei saavuttanut mitään erityisiä katsojalukuja, mutta mä sitten näin jälkikäteen oikeastaan suht ylpeä, ja mitä nyt tässä nimenomaisessa
kerrassa tapahtuu, että mun vieraana on kapellimestari Leif Segerstam, säveltäjä Leif Segerstam, joka oli mennyt Minna-Lenan hänen puolisonsa sitten siinä vaiheessa kanssa naimisiin Olavin linnassa, itse asiassa linnassa, ja sitten me mentiin semmoisen laivalla niin, Rauhanlinna-nimiseen ravintolaan, mutta matkalla siinä, niin Leif pisti soimaan Sibeliuksen ensimmäisen sinfonian. Ja sitten paiskasi siihen päälle sellaista, voisiko sanoa, sinfonista räppiä. Ja se oli jotakin aivan huimaa. Ja nyt tässä TV-ohjelmatilanteessa, niin mä yritän luoda tilanteen, missä pääsisi takaisin siihen vastaavaan. No, niin kuin hetken päästä huomaatte, niin maestro Segerstamin kanssa keskustelu on erilais kuin jonkun toisen kanssa keskustelu. Sikäli, että hän innostuu niin hirveästi heti siitä mahdollisuudesta, että mulla on täys työ yrittää nyt siis TVn katsojille niin jossakin mä tehdä ymmärrettäväksi, että mitä tässä on niin tapahtumassa. Mutta katsotaan tämä reilun 3 minuutin pätkä tämän seurauksessa, me sitten tarkastan sitä vähän lähemmin. Kiitoksia. Toi pätkähän niin on kuitenkin siis 3 minuuttia Sibeliuksen ensimmäisestä sinfoniasta, et siis se on niinku aika hätkäydyttävää se, että kun sä lähdet katsoa tarkemmin sitä jotenkin koivun oksaa, että mitä sieltä voi sitten lähteä esiin värähtelemään. Siis ylipäätänsä tämä kielikuva, ensimmäinen sinfonia, että Sibelius kuitenkin jo oli tehnyt mestariteoksia, mutta nyt ensimmäinen sinfonia. Et jos sä ajattelet niitä erilaisia asioita, no meillä on eri-ikäisiä ihmisiä tässä salissa, mutta oot sä minkä tahansa ikäinen tässä salissa, niin tosiaan se on se, että on jo yhtä ja toista, minkä läpi sä oot mennyt ja mitä sä oot tehnyt ollaksesi tässä salissa. Mutta jos ajatellaankin sitten se, mitä on tapahtunut tähän mennessä, niin vasta pohjustuksena sille, että mitä nyt alkaa tapahtua, että nyt ensimmäinen sinfonia. Nyt jos tästä näkökulmasta sitten lähestytään, niin tämä on upea tämä kielikuva timpanis, joka värähtää jossakin taustalla. Siis värähtää. Että sä et niinku millään voi tietää, että mikä on nyt sitten se melodia, mikä on se joki, mikä tästä lähtee esiin artikuloitumaan. Sä vaan niinku hyväksyt sen, että asiat saattaa lähteä jostakin oikeastaan tosi pienestä. Siis tavallaan se pointti, kun mä kerran sanoin Jorma Uotiselle, joka on pipsenä mun vanhoja ystäviä jo vuosikymmenten takaa, niin mä sanoin Jormalle kerran, että kun saat tehdä uutta koreografiaa, niin missä se lähtee liikkeelle? Jorma sanoi, että no se voi lähteä liikkeelle nyt vaikka tästä tuolista. Sanoit sellaisen tuolin, kun siinä saat tuoleja. Että olisi joku tulos tähän tuoliin? Olisi joku just lähtenyt siitä tuolista? Ja miksi joku on asettanut sen tähän just tällä tavalla? Että sä voit lähteä liikkeelle siinä koreografiassa esimerkiksi tästä tuolista. Niin on tällaista, voisiko sanoa, taiteilijan vapautta, jota usein sitten älyllisinä ihmisinä, niin me emme salli itsellemme edes, sanotaan vaikka kirjojen osalta, niin tavallaan hämmästyttävää. Siis se, että jos ajattelet joku tällainen vaikka Minna Huotilainen ja sitten Mona Moisala, hän oli täällä Aallossa aikaisemmin, niin tämä Mona, ja siis nämä on niin aivan huikeat tutkijoita, niin, jotka lähestyy psykologian keskeisiä kysymyksiä aivotutkimuksen kautta, niin on kirjoittanut tämmöisen kirjan keskittymiskyvyn elvytysopas, joka on niin tosi konkreettinen kirja siitä, että mitä meille tapahtuu meidän aikana, kun asiaa katsoo psykologian tieteen näkökulmasta, aivotieteen näkökulmasta, Niin, mehän ei useinkaan niin sallita edes sitä, vaikka tämä on niin tämmöinen 100 sivua suunnilleen vaan ainoastaan. Että se ikään kuin ottaisit tämän, kuten koreografi, joka ottaa jonkun tuolin, siis vaan niin lähtökohdaksi johonkin. Että sä saatat lähteä vaatimaan pelkästään sen kirjan muodon
vuoksi, että sun täytyisi oikeastaan lukea koko se kirja. Mutta sulla on hyvin harvoin mahdollisuus lukea koko sitä kirjaa. Tämän takia niin sä siirrät sitten sen kirjan johonkin sellaiseen kasaan, missä on odottamassa ne kirjat, mitä sitten kun sulla on aikaa, sä alat ehkä sitä lukea, mutta eihän sitä aikaa koskaan tule. Erotuksena Esa Harisen mullistava välähdystekniikka. Siis nyt tarkkoina. Mulla on itselleni ihan valtava kirjasto. Ja mä oon oikeastaan koko mun elämän ajan käyttänyt huomattavan määrän siitä, mitä olen kulloinkin tienannut, niin kirjoihin. Et mä oon innostunut kirjoista, siis lukioajoista lähtien. Ja monesti kun joku tulee ja näkee ne mun valtavat sen aikamoisen kirjaston, niin kysyy siihen kysymykseen, että olen lukenut nämä kaikki kirjat. Joo, vastaus on, että mähän olen lukenut tosi pienen osan. Ja siksi toiseksi, niin niistäkin kirjoista, mitä mä olen ylipäänsä lukenut, mä en välttämättä ole lukenut kuin jonkun niin kuin, ehkä yhdeltä sivulta pari kappaletta. Mutta ensinnäkin mä uskon, että joku kirja vaikuttaa silloinkin, kun sä et sä lue, jos sulla on se kirja. Et mä oon fyysinen olento, mä uskon, että tämä kirja vaikuttaa muhun. Sitten kuitenkin voi myöskin olla niin, että et mulla on joku pikku hetki, joku vaikka 10 minuuttia, joku 5 minuuttia jossakin tilanteessa, jota mä en sitten lähde täyttämään, niin vaikka niin kuin älylaitteen kautta. Siis älylaitteen kauttahan on erittäin houkutteleva täyttää niin jotakin odotteluhetkiä vaikkapa. Koska se antaa semmoisen varmaankin monen suhteeseen tosi tarkkaan manipulatiivisesti suunnitellun niin palkitsevuuden tunteen, siis tunteen, niin käyttäjälleen. Että tavallaan, että kun sä katsot sen jonkun YouTube-videon, ja sä oot ajatellut, että katsot vain yhden videon, mutta sitten kun se puskee sinne saman tien sen seuraavan, niin voisi nyt vähän aikaa katsoa sitäkin. Niin aiheuttaa sen, että monet sitten kuitenkin katsookin sitä pidempään kuin mitä heidän niin ajatuksensa ehkä alun pitäen olisi ollut. Mikäpä siinä, mutta siis kirjoilla ei ole tällaista useinkaan valttikorttia, vaan päinvastoin on sitten sen lisäksi vielä sellainen käsitys monella, että sun täytyy lukea se kirja jotenkin kokonaan. Erotuksena siis Esa Harisen välähdystekniikka. Esa Harisen välähdystekniikka sanoo näin, että sä voit poimia sen kirjan, minkä tahansa kirjan, sitten avata se mistä tahansa kohdasta. Ja uskoa, että sun silmät osuu just oikeaan kohtaan sillä sivulla, mikä just on oikea sivu aueta. Tämä on Esa Harisen välähdystekniikka. No, mä en suosittele tätä tentteihin valmistumisen kontekstissa. Jossa siis huomatkaa tentteihin valmistumisen kontekstissa, jos nyt kuvitellaan, että joku on vielä nykyisinkin menossa johonkin tenttiin kirjan pohjalta, niin idea on se, että sä osoitat sun osaamisen niin semmoisessa objektiivisessa mielessä, mikä voidaan sitten todeta siinä testissä, mikä se joku koe on. Ja siis toki on niin, että et se kirjoittaja käyttää jotakin tiettyä sanastoa esimerkiksi, ja sitten sillä sanastolla on joku vakiintunut merkitys. Hän esittää siitä jotakin tiettyjä asioita, jonka takia nyt siinä tenttitilanteessa niin sä et pysty etenemään välähdystekniikalla, koska se melko varmasti, jos sä vaan yhtäkkiä avaat sen kirjan jostain, ymmärrät väärin se, mitä siinä on jossakin suhteessa. Mutta jos sanotaan, että sä et olekaan menossa tenttiin, vaan saatkin elämä sun elämää. Nyt tämä jälkimmäinen tilanne, että saatkin elämä sun elämää versus, että sä oot valmistunut tenttiin, mä sanoisin, niin kun koko elämää katsoo, niin tämä on niin kun tuommoinen oikeastaan tyypillisempi perustilanne. Nyt jos sanotaan, että no onko mahdollista, että jos sä avaat jonkun Epiktetuksen kirjan ihan mistä vaan kohdasta, niin että sun elämän kannalta, niin sit jossakin sivulla, minkä sä sit satukka saa kohtaamaan, sieltä nousee esiin jotain sellaista, joka saattaa sun ajattelua liikkeelle. Ja saattaessaan sun ajattelua liikkeelle, ehkä liikauttaa myöskin jotain semmoista, mikä on siellä jossakin ihan siis tietoisuuden alapuolella, jossakin intuitiossa, mistä tahansa kokemuskerroksissa, joka sit kun nykähtää sit johonkin päin. Että onko toi niinku mahdollista? Mä sanoisin, että toi on niinku hyvin todennäköistä. Paitsi jos sä oot jo alun alkaenkin estänyt itseäsi mennä sen chanssin suuntaan.
Et sillä Epiktetoksen kirjalla, vaikka hän olisi ollut kuinka vaikuttava kirjoittaja tahansa ja kuinka niin kuin ällistyttävän elämän elänyt ex-orja hyvänsä, niin sillä kirjalla ei ole mitään chancea verrattuna sinun niin WhatsApp-viesteihin. Koska tässä tapauksessa sinun pitää ihan itse tarttua siihen. Ja sen lisäksi sun pitää ihan itse sallia itsesi sen avaaminen jostakin kohdasta niin, että kun sä katsot sitä, sä voit olla keskittynyt siihen, mitä siinä lukee. Useimmat ei tätä chanssia itselleen anna. Ja nyt, siis, jos ajattelet sen tämän ensimmäisen sinfonian kautta, että okei, ollaan yksin, on sitä ja tätä pilveä, mutta voi katsoa horisonttia. Et kun sä oot siinä jossakin fiidissä, sä nimenomaan et katso horisonttia, sä katsot niitä fiidejä. Ja tämän seuraan sä reagoit niihin fiideihin, no se on ihan fine tiettyyn pisteeseen asti, mutta tässä nyt puhutaan eri asiasta. Että tässä niinku sallitaan semmoisen chanssin esiin nousu, jossa ylipäätänsä uskotaan, että jotain voi lähteä kehkeytymään. Sellaista, mihinkä nähden se, mistä se lähti, ei ollenkaan kerro, mitä se tulee olemaan. Että kun semmoinen joku timpani värähtelee taustalla, niin sä et voi niinku mitenkään arvata siinä vaiheessa, kun sä ekan kerran sen kuulet, että mitä sieltä nyt tulee sitten hetken päästä. Niin jotakin sellaista kuin mitä sitten Sibelius ykkösessä de facto tulee. Sisällä se on hakeva ajatus. Nyt huomakkaa, tämä hakeva ajatus, joka ihmisellä, mä sanoisin lähtökohtaisesti, niin soi, niin ei kuitenkaan välttämättä tule läpi. Sen takia, koska ulkoinen melu on niin suurta ja kiusaus, niin kohdistaa huomioon siihen ulkoiseen meluun johonkin lähteisiin niin huomattavaa, että on ihmiselle jollakin tavalla niin kuin kiusallista siellä jossakin niin kuin stokkan kellon alla odottaa jotakuta niin kuin 7 minuuttia. Ilman, että sä niin kuin saman tien menet johonkin semmoiseen niin kuin ulkoiseen stimulanssiin, niin että sun ei vaan tarvitsisi olla sen sun jonkun hakevan ajatuksen kanssa ihan vaan kahden. Mutta se mahdollisuus ihmisellä siis kuitenkin on kääntyä oman hakevan ajatuksen puoleen. Niin kuin mittarimato. Siis mä muistan siinä, kun mä istuin, ja sitten Leif, tässä puhutaan kuitenkin siis tavallaan ihan tällaisesta, onko tämä majesteettisesta teemasta, siis John Sibeliuksen Symphony No. 1, niin Leif alkaa puhua jostakin mittarimadosta. Ja muistan, että mistä se nyt onkin keksi. Ja toisaalta sitten, jos ajattelet niin kuin mittarimato, että kyllä se on niin kuin aika surkeat etenemistä. Tuollaisella mittarimadolla. No sitten toisaalta sanoin, mutta onhan se ihan huomattava etenemistä, esimerkiksi niin kuin kiveen verrattuna. Ja niin kuin tavallaan, että mietitkö sä tänne, mietitkö sä tonne, niin se on ihan mainio oikeastaan kysymys. Että et niin kuin tavallaan se hetki meillä, se on niin kuin aivan ohikiitävä. Just ennen kuin mä sanoin sen lauseen äidille, että haluaisin mennä saunaan, niin siis jokin mittarimato liikahdus, niin tapahtui tiettyyn suuntaan, eikä johonkin toiseen suuntaan. Sitten palataan ensimmäiseen H-hetkeen. Siis tämäkin on hieno sellainen pienoishetki siinä, että sulla on jotain niin kuin epämääräistä, sulla on joku horisontti, sulla on joku hakeva ajatus niin kuin sisällä, ja sitten sä niin kuin huomaat, että hei, tämä on niin kuin H-hetki. Että tämä on tämä niin kuin alkuhetki. Että tämä on niin kuin 0 piste. Okei, nyt on mun niin kuin toinen opiskeluvuus alkamassa. Että siis koskaan tämän jälkeen niin mun toinen opiskelu ei tule olemaan alkamassa. Että siis viime kädessä jokaisen elämähän on kaiken aikaa jollakin tavalla kuitenkin niin ainutlaatuinen siihen loppuun asti nyt justiin alkamassa. Palataan ensimmäiseen H-hetkeen. Ja sitten se henkilö tajuaa, mun pitää siis kirjoittaa kokonainen sinfonia. Että tämä on niin kuin aika iso juttu. Et huomatkaa, että enimmäkseenhän kun me eletään meidän elämää ja siihen katsomatta, mikä meidän elämäntilanne on, kuitenkin katsotaan siihen aika lähelle käytännössä. Et sulla voi olla joku muutaman vuoden perspektiivi, kun saan maisterin suoritettua, ja mikä se sitten onkaan, sun muutaman vuoden perspektiivi, mutta faktahan on se, että sun elämä kuitenkin niin menee 10 vuosia. Menee yli 10 vuosia. Ja niin kuin siinä mielessä voit ajatella, että okei, että tässä on nyt tämmöinen isompi keissi meneillään, siis tämä toinen opiskeluvuosi. Ja näin sitten melko varmasti, niin hetken päästä syntyy se tilanne, mikä missä tahansa luovassa prosessissa, tapahtuu se kulttuurissa, tapahtuu se yritysmaailmassa, yksilötasolla, yhteisötasolla, enemmän tai myöhemmin aina tulee tämä, että se menee tummiin. Että se niin kuin, jos jotakin luovaa ollaan tekemässä, jotain kiinnostavaa luomassa, niin enemmän tai myöhemmin niin se menee tummiin, koska ei ole sellaista latua, mitä vaan voitaisiin seurata, niin sä oot jollakin tavalla niin kuin hämmennyksissä jonkun kanssa.
Ja jolloin sitten tulee sitten se kysymys, että no mitä sä teet siinä tilanteessa, kun ei ole niin selvää, että pitäisikö sun nyt tässä sittenkin niin ottaa niinku, sähköltä joku kurssi X. Ja pitäisikö sun niinku tehdä tämä niinku ihan hämmästyttävä yhdistelmä, mitä sä et oksan tiedä, että kukaan olisi tehnyt teillä, että et sä niinku opiskeletkin vähän niinku oikeista. Pitäisikö sun niinku alkaa niinku toi niinku seinäkiipeily? Että sä, joka et ole niin kauhean sporttinen, se joka et ole niin fyysinen, pitäisikö niinku alkaa toi niinku seinäkiipeily? Että jostakin susta tuntuisi, että sit siinä voisi olla jotakin niinku kiinnostavaa, niin sitten yhtäkkiä voi käydä näin, että jotakin sitten niinku selviää. Mulhan tapahtuu niin, että yksi mun rakas ystävä kuoli syöpään ja loppuvaiheessa meni oikeastaan tosi nopeasti. Ja mutta Pipsan kanssa meillä oli tilaisuus käydä terhokodissa, missä hän oli. Kun hän oli ihan siis täysin skarpin, se oli suuremmoinen kohtaaminen. Mutta silloin ei arvattu, että se jäisi meidän viimeiseksi kohtaamiseksi. Ja sitten tämä on mulle iso asia, tämä filosofian systemaattinen luentosarja. Mikä johdosta sitten, kun mä sain viestin niin tämän edesmenneen henkilön mieheltä, joka siinä vaiheessa vielä kuitenkin, mitä Barbara eli, että Barbara olisi itse halunnut soittaa. Mutta hän on nyt mennyt niin huonoon kuntoon, että hän ei pysty soittamaan. Mutta niin kuin voit arvata, hän on suunnitellut niitä muistotilaisuuden aika tarkkaan, koska tämä hänen erityiskykynsä niin oli luoda ympäristöistä niin valtavan kauniita. Ja hän toimi design-alalla ja se hänen niin kuin näkemys siinä oli sellaista viisautta, sivistystä, nyansoitua, syvää ymmärrystä. Se oli aivan valtava se tyylitelu Barbaralla. Niin, mä siis sain tämmöisen tekstiviestin, että hän olisi itse halunnut soittaa, mutta hän ei enää nyt pysty soittamaan. Mutta niin kuin voit arvata, hän on miettinyt tämän tarkkaan, millainen tämä muistitilaisuus olisi, ja hän toivoisi, että sä pitäisit siellä niin puheen. No, mä vastasin, että tämä on suuri kunnia. Mutta sitten kun seuraava viesti tuli aika pian tämän jälkeen, jos osoittautui, että se muistitilaisuus olisi kello 13.30, niin 16. tammikuuta. Ja kun mulla on filosofia ja systemaattinen luentosarja, mä en lähtökohtaisesti odota niihin päiviin mitään. Mä haluan ihan täysin keskittyä pelkästään siihen luentoon. Että tämä oli niinku aika ahdistava. Se tilanne, mikä syntyy. Mä sanon, satun olemaan kuitenkin niin Jaakko Korhosen kanssa lounaalla. Tämä viesti tuli ja sitten mä sanoin Jaakolle, että tämä on aivan hirveetä. Jaakko sanoi, että mutta sä olit ehkä ajatellut, että sä kirjoittaisit sen puheen sinne muistilaisuuteen. Ja tuskin sä puhuisit sitä ilman, että sä olisit oikeastaan niin kuin kirjoittanut sen ihan sanasta sanaan. Mä sanoin, että toi pitää paikkansa. Et mahdollisesti sä pystyisit sen kyllä niin kuin tietenkin kirjoittaa. Mistä näkökulmasta, niin sitten sun pitäisi oikeastaan vaan pystyä lukemaan se siellä. Ja 13.30, kun se alkaa, niin okei, se menee vähän tiukalle, mutta me voitaisiin järjestää vaikka niin, että Eero olisi siellä odottamassa. Ja sinun täytyy varmaan lähteä sieltä kesken pois, mutta ehkä se on mahdollista järjestää tyylikkäästi. Jaakko siinä niin kuin eritteli sitä tilannetta. Ja sitten yhtäkkiä musta tuntui siltä, että tämä on just tarkoitettukin näin. Tämä on meidän ensimmäinen luento. Musta se niinku antaa semmoisen syvyyden siihen.
Ja tavallaan sellainen, että siitä yhtäkkiä lähteekin sit liikkeelle jokin sit semmoinen tavallaan niin kuin seuraava taso, joka tässä Leifin Sibelius 1 hahmotuksessa on tämä, mitä hän kutsuu riikinkukko kohta, tämmöinen Sturm und Drang, niin kuin Challenging the Universe. Ja huomakkaan, että se Challenging the Universe, siis se, että se joku juttu kirkastuu sulle. Että okei, että toi on se, mitä mä teen. Niin joskus se voi koskea jotakin isoa asiaa, joskus se voi koskea jotakin tavallaan niin kuin pientä juttua. Mutta sitten kun se kirkastuu sulle se juttu, niin se alkaa tuntua niin kuin selvä, että näinhän tämä täytyy olla. Et jos mä olisin niin ennakolta puhunut Barbaran kanssa ja sanonut, että suuri kunnia saada pitää muistopuhe sun muistotilaisuudessa, mutta toivottavasti se ei ole samana päivänä kuin mulla on filosofia systeemäittelu. Jos sä olet vaikka jääkiekkoilija, niin varmaan on monia tilanteita, missä niin toivot, että kun tuomari viheltää, niin kuin, että nyt sä lähdet rankkariin. Että sä olisit niin paremmassa kunnossa tai että joku ei olisi taklannut sua toisen erässä ja kaiken näköistä olisi voinut olla paremmin, mutta tämä on nyt se hetki. Ja se on kuitenkin aika harvoin, kun niin kuin kaikki asiat on just niin kuin sä toivot, että olisi ollut. Sehän voi olla, että se just nimenomaan on niin rajattu se tilanne, niin tekeekin siitä jotakin enemmän. Ja siitä syntyy joku sellainen ihana, niin kuin Leif sanoi, musta on niin suuremmoinen se kohta siinä, kun hän sanoi, että syntyy sellainen ihana, kasvava imu siihen heittäytymiseen. Siis sellainen ainutlaatuisuus, mikä jokaiseen ihmiseen sisältyy, niin se ainutlaatuisuus, silloin kun se yhdistyy niin tähän ilmiöön, että sä niin kun haluat heittäytyä mukaan siihen, mikä se onkaan sitten se erityisyys, niin kyllähän se on niin kun hämmästyttävä, että jos ei se ala synnyttää sitä, mihinkä sitten tämä Leifin hahmotus päättyy, tämmöinen tuntuu siellä sisimmässä. Ja sä oot jollakin tavalla niin kun yhteydessä johonkin syvempään. Siis jotain niin kuin hän siinä sanoo, fantasista alkuvoimaa. Että niin tavallaan se, mä sanoin se vielä yhdellä tavalla, ilmiö, mitä se kosketellaan, niin ehkä se voisi kuvata näin vähän kaavamaisesti, että jos ajattelet tällaista yliopistoa, niin sehän pyrkii vahvistamaan ihmisiä niin erilaisissa hyvinkin hienostuneissa suorituskyvyn muodoissa. Ja sä vahvistat sun omaa pätevyyttä jossakin jutuissa. Sä hankit tällaisia osaamisia, kaikennäköisiä kyvykkyyksiä, kaikennäköistä tietoa sulle tulee, jotta sitä tulet tarvitsemaan, jotta sä voit sitten erilaisissa tilanteissa niin tuoda panoksen niistä käsin. Nyt sitten samanlaista tämän kanssa on kuitenkin jotakin, joka toimii ikään kuin eri ulottuvuudessa. Että se, mitä tämä laitapuolen kulkija Lady Eerinkadulla teki, niin ei heijastellut tätä X-akselia. Niin varsinaisesti, kuka tahansa pystyy teitittelemään. Kuka tahansa pystyy sanomaan sen jonkun niin kuin yhden lauseen niin semmoisella sävyllä, että sit välittyy välittymistä, että sit välittyy huolta siihen toiseen nähden. Että se on jollakin tavalla niin kuin rakkaudellinen se sävy. Et kysymys ei ole tällaisesta suorituskyvyn akselilla tapahtuvasta, vaan se on joku sellainen elämään itseensä liittyvä toisenlainen akseli, joka taas puolestaan on sellainen, mikä voi herättää jossakussa ihmisessä niin syviä tuntemuksia, kun hän eläytyy siihen johonkin. Et kun sä eläydyt siihen 25-vuotiaaseen Helen Sherpekiin siellä jossakin Englannissa, missä niin yhtäkkiä jossakin kalastajakaupungissa, niin näkee semmoisen joku pikkupojan. Ja sitten lähtee maalaamaan tuota taulua. Ja sä niin koet sen ihmisen yhteyden, myöskin sen ihmisen yhteyden kokemisen todellisuus on se, mihinkä Leif tässä vie meidät Sibeliuksen kautta. Ja sitä kautta toivottavasti meihin itsemme nähden myös, niin että sä itse myös koet siihen tosiasiaan, ja mun mielestä se on tosiasia. Että totta kai on niin, että sä haluat opiskelijana vahvistaa itseäsi erilaisissa suorituskyvyllisesti relevanteissa suhteissa,
ja pyrit löytämään sellaisia kyvykkyyksiä, jotka on jollakin todennäköisellä erityisen relevantteja sun tulevaisuuden kannalta. Mutta samanaikaisesti sen kanssa, niin sun elämähän on enemmän. Niin meidän kykymme ajatella itseämme ja meidän ajattelua tästä Y-suunnasta, niin on tämän filosofian systeemiajattelun luentosarjan, tai tämän tilanteen, mikä tässä syntyy, pointti. Ja siis tämä, kun meillä on otsikkona, kyllä huutomerkkinä tänään niin ehkä mä haluaisin päättää tämän siihen, että mistä tämä päivä sillä varsinaisesti kello 13.30, Hietaniemen uudessa kappelissa niin lähti liikkeelle. Koska siis tässä salissa on niin valtavia ihmisiä, joilla on kymmeniä vuosia niin elämä edessä, mutta jokainen elämä joskus päättyy. Niin samanaikaisesti taas, kun joku elämä päättyy, niin se, että se päättyy, niin voi antaa siis sellaisen syvemmän värähdyksen niin sille, mikä on käynnissä. Niin mä haluaisin tähän loppuun lukee muutaman rivin. Tässä mun puheessa, minkä on Pinnis ja Hietalainen kappelissa, niin Barbara Russille. Ja niin päätyy aaltorantaan. Koskettaen kalliota, sitä, joka jää jälkeemme. Kaunein kantoaalto on tullut rantaan, mereen vetäytyen. Ääriviivat yhden elämän etääntyvät kirkastuvina. Barbara, jota me rakastimme ja rakastamme aina. Huomatkaa myöskin tämä, että se rakkaudellisuuden ajatus, niin sehän on myöskin siis sellainen ajatus, millä sä välttämättä et anna jossakin ympäristössä niin chanssia. Ja että se voi olla, että jotkut muistikuvat, jotkut asiat siellä sun henkilöhistoriassa on sellaisia, että jos sä tästä ajatuksesta käsin niin meetkin kohti niitä, niin lähteekin sitten elämään niin jollakin semmoisella tavalla, että sä alatkin kokea itsesi toipilaaksi suhteessa jonkin sellaiseen, joka siellä tähän asti on saattanut olla, niin sua itse asiassa alas painava. Ja sitä kautta sillä on myöskin potentiaalisesti seurauksia, ehkä dramaattisia seurauksia myöskin tuon X-akselin suhteen, joka tietenkin on akseli, mitä me emme halua millään tavalla vähätellä suorittamista. Mutta se varsinainen pointti silti tässä meidän filosofia- ja systeemiajattelun pyrkimyksessä on yrittää löytää sellainen laajempi näkökulma ajatuksellisesti, minkä kautta sitä voisit voimistua kohti sitä, ja mun mielestä pitää sanoa näin, ihmettä, mitä sä ihmisolentona niin viime kädessä, siis täysin yksilitteisesti kuitenkin oot. Niin bonks, hyvät siihen piste. Kiitoksia keskittymisestä esimerkiksi luennolle ja nähdään ensi viikolla. Kiitoksia. Kiitos paljon. Kiitoksia. No niin, Esa Anne on siinä nyt ensimmäisen luennon jälkeen filosofian systeemiajattelu 2019 ja kokonaisuus on takana. Mitkä on tunnelmat? Aivan huikein innostavaa, että kyllä mun kannalta. Että, pitää sanoa, että kyllä se on innostavaa olla tämän näyttämön tällä puolella. Siis mähän on siis viime, oikeastaan siis usko tai älä, niin viime luennosta, siis maaliskuusta asti ollut tuolla takahuoneessa. Siellä oli timpanit, mä oon soittanut siellä timpaneita tässä nyt vuoden päivät. Pipsa on vähän huolissaan, mutta se muutaman kirjan myös löysin, niin kyllä mä tykkään olla tällä puolella näyttämään mun kannalta. Erinomaista. Ja sitten tuossa oli ehkä aistettavissa paikoin sitä, että sä olit latautunut aika vahvastikin. Just näin mun kannalta. Tässä on ollut sellainen, sanotaan, virittäytymissisäinen innostavuusdialogi käynnissä, niin mun kannalta. Mä oon jutellut itselleni jonkun aikaa tässä jo näistä asioista, ja mä sanon, että kyllä tämä nyt niin kuin purkautui semmoisella, ehkä inspiroituvilla Matti Nykäs-materiaaleilla ulos. Ja sanotaan, että chanssille annettu mahdollisuus mun kannalta.
Just näin. Nythän tässä ehkä oliko yllätys se, että ekas jaksossa ei ollut mitään videota? Joo, kyllä se purkautui aika semmoisena niin kuin lempeä rakkaudelliseen ryskyvänä. Ja kyllä siinä sanotaan napilla oli siis Saara Aaltoa ja muita, mutta jotenkin se tuntui, että mun piti antaa nyt hetki aikaa, kun mä kerran nyt tulin tuolta, niin pikku hetki ennen kuin pistettiin videot pyörimään niin mukana. Just näin. Entä miten yleisosallistujat, mikä on sun tunne verrattuna johonkin aikaisempaan kertaan ja ylipäätänsä? Siis vähintäänkin tämmöisellä niin kuin Aaltosalin täyteisellä huikeus, innostavuus maailmalla täytyy kyllä tämä sali mun kannalta. Ja siis siinä oikeastaan niin, voisiko sanoa, että myös tällainen, oli myös tämmöinen mummienergia niin kuin pikkupotentiaalina siellä. Niin, mutta ehkä vielä nähdään tulevilla kerroilla lisää tällaista. Lisää mummienergiaa, you know what I mean. Mutta tässä oli ihan hyvä tuollainen kokonaisuus. Pitäisikö tässä sanoa, että tämä oli aika good job? Kyllä mä sanoisin, että good job.